Egyptin tuollainen mytologia, se on niinku se, mistä on lähtenyt liikkeelle. Ja no, miksei meillä ole omaa mytologiaa, että olisi niin siistiä. Ja tuntuu, että Suomen historia alkaa vasta 1600-1500-luvulta, mikä on mun mielestä täysin järjetöntä, koska kaikki tietää, että täällä on ollut aika paljon, niinku just 10 000 vuotta sitten jo ihmisiä ja löytyy muinaisasutuksia. Suomea on yritetty tavallaan tuhota sitä paganismia kahdesta eri suunnasta, eli niin kuin Venäjältä ja sitten suurin osa Ruotsin puolelta sitten. Et en tiedä kuinka paljon olisi niin kuin tänä päivänä tietoa meillä, jos niitä ei olisi tuhottu niin paljon. Suomestakin löytyy ihan järkyttävä määrä lääkeyrttejä tänäkin päivänä, mutta niitä ei vaan niin kuin nykyään ihminen ei ymmärrä sitä tai muista enemmänkään, että näitä voi käyttää ihan oikeasti melkein mihin tahansa. Se vaan, että pitäisi kaivaa, että mitä on käytetty ja milloin ja mihin. Niin sitten eläimet varsinkin, kun ne aistii sun energian, niin mä väitän, että pienissä lapsissa on sama, että ne niin kuin aistii, että tällä on hyvä energia tällä ihmisellä. Tervetuloa Äärilaidalla podcastiin, Jussi Kaarne-Kaiku. Kiitos. Sä pidät Johannan kanssa YouTubessa ja Spotifyssa Muinaismieli-podcastia ja olet laulusolisti, eli Örisiä omien sanojensa mukaan yhtyeessä Where is my Bible? Joo, ja itse asiassa tätä nykyään kahdessa muussakin orkesterissa ja sitten kaikkea tuurailua. No kerro nyt ihmeessä orkesterien nimet, kun tässä ollaan. Toinen orkesteri on Anima Heretica, missä nyt Voksuja toimittanut vuoden verran varmaan. Sekin alkoi tuuraushommista ensin. Ja nyt tässä niinku työn alla taustalla sellainen kuin Nebula Arcana. Siinä on kovaa jengiä messissä. Niitä työstellään tuolla niin sanotusti takavasemmalla ennen kuin saadaan sitten julkaistua. Sama kuin Biblen kanssa, että tällä hetkellä levyä tehdään ja se on aika hyvällä mallilla, että ruvetaan puottelemaan sieltäkin kohta puolia sinkkuja eteenpäin. Kyllä niin kuin sanotaan, että ajan hallinnassa voisi olla parempiakin ratkaisuja, mutta ainakaan ei tule tylsää. Ja kaiken sen lisäksi vielä historialävöitysjuttuja. Taidat tehdä siis hommaa, mistä tykkäät, niin silloin ei ole väliä sillä ajankäytöllä. No sehän se justiinsa, kunhan muistaa väliin nukkua kiinni. Sitten on kaikki hyvin. Onko se kaikissa orkestereissa laulajana vai Joo. vähän soitihommaakin? Joo, siis kaikissa noissa ihan noita voksuhommia tehnyt, mutta sitten taas Biblessä, niin siellähän on tullut nyt tosi paljon sit näitä muinaissoittimia mukaan, että mitä sitten soitellut. Että sitten tällä tulevallakin levyllä on paljon enemmän näitä muinaissoittimia messissä. Et edellislevyllä oli just sitä norjalaista muinaissoitinta Graviklyraa jonkun verran mukana ja sitten näitä muitakin hilpetöörejä siellä, mutta se oli niin sanottu vähän sellainen ujo kokeilu tuohon linjaan. Tai siis sinne päin se on ollut koko aika menossa, mutta tulevalle levylle sitten reippaasti enemmän. Niin sitten siellä on niinku oikeasti aika paljon soittimia messissä. Niin se on aika siistiä päästä tekemään tuollaista ja innolla ottaa, että miten se jengi ottaa sen vastaan. Joo, mä kattelin YouTubesta yhden Biblen live-taltioinnin ja siellä oli ainakin meininki kohillaan ja kovaa heviä. Itsekin tykkäsin nuorempana Iron Maidenista. Näin teillä on vielä vähän kovempaa. Nyt ei ole ollut heviä pitkään aikaa. Että taitaa olla Teräsbetoni, missä Rantasen Vili oli jäsenenä. Pelattiin samassa jalkapallojoukkueessa, niin tuli kuunneltua. Joo. Se on myös kova yhtiö. Suomalainen Manovaari periaatteessa. Miten Suomi Hevi voi? Tosi hyvin. Siis ihan äärettömän hyvin. Että silleen, että kun jossain kohtaa, mitä se oli, että bändejä per niin kuin 100 000 ihmistä. Että kun Suomessa oli siinä vanhassa laskussa jo silleen, että oliko se niin kuin vähintään 6 bändiä per ihminen Suomen niin kuin alueelle. Eli siis kaikkein eniten heavy-bändejä maailmassa, niin se ei ole ainakaan alaspäin lähtenyt. Tällä hetkellä on luultavasti aivan järkyttävän paljon enemmän vielä. Ja sitten kun jokainen muusikko täällä kiinni tuntuu, että jos tulee uusi idea, niin siihen voi tehdä uuden bändin tyyppisesti. Niin bändi kyllä riittää. Se vaan, että saako kaikki tarpeeksi huomiota, niin se rupeaa olemaan se ongelma. Ennemminkin. Että tuolla on järkyttävä määrä törkeän kovia bändejä, ihan demotason bändejä, mutta sitten on silleen, että ne ei saa tarpeeksi huomiota, kun ne ei pääse niin sanotusti sen ison massamuurin läpi esille, kun sitten se tarvitsisi kuitenkin
tietyn näköistä vipuvartta, että sinne pääsee näkyviin. Ja kun on algoritmit ja Spotify ei ainakaan helpota sitä uudelle orkesterille sitä hommaa. Kyllä se jo taitaa olla ihan perisuomalainen ongelma toi markkinointi muutenkin, että meillä on vähän vaikeuksia sen kanssa. Mutta heavy kansaa me ollaan, että Iron Maidenin Fear of the Dark live-taltiointikin kuuluisin niistä, niin se on Helsingissä tehty. Aivan, totta. Ja tuossa oli joskus Avatar-nimisen metalliyhtiö, joka on niin kuin ruotsalainen. Niin siinä oli hauska, mitä mä en ollut koskaan aikaisemmin ajatellut. Ekaa kertaa, kun näin sen livenä, niin siinä oli, että se laulaja sanoi, että tämä on ainoa paikka maailmassa, kun nekin on kertonut aika paljon, että kun sä voit mennä helsinkiläiseen kahvilaan ja siellä soi hevit, niin sanoi, että missään muualla ei tapahdu sitä, niin kuin, että ellei olisi joku tapahtuma tai jotain, mutta se sanoi, että siitä huomaa, että on niin kuin oikeasti metalliväkeä, vaikkei se sitten taas suomalaiselle mun mielestä näy niin paljon, että se näkyy vain perusradiobiisit soi tyyppisesti, mutta ehkä se on tullut niin sokeeksi sille. Niin, se taitaa olla musiikkikin jonkinlaisessa murroksessa, että enää ei tarvita sitä radiosoittoa, mikä taas radiomääräsi ennen, että mitä sinne tulee. Radio soitti aika lailla samanlaista musiikkia, että nyt siellä on uusia tulevia artisteja, mitkä tekee hyvin erilaista musiikkia, soittaa kitaraa eri tavalla ja näin. Niin, se on ihan totta. Että se on tavallaan sääli, mutta sitten aina elämä on tapahtunut silleen, että tapahtuu jotain ja sitten tapahtuu muutos, tulee uusi tilalle erilainen. Et mä luulen, että ne on suoratoistopalvelut sun muut, mitkä vie sen sitten jollain tapaa eteenpäin. Kyllä, varmaan joo, ja niitä täytyy osata sitten käyttää sen nousevan bändin siellä hyväkseen tietysti. Ja se just vaikka sitä olisi täysillä vastaan, niin sanot, että jos sä haluat sen, mitä sä oot tavoittelemassa, niin sä joudut pelaamaan virran mukana niin sanotusti, vaikka ei se olisi kaikkein siisteintä. Sillä mullakaan ei ole puhelimessa Instagramia eikä Facebookia eikä mutta silti tehdään näitä hommia ja pustetaan 3 shorttivideoa päivässä ihmisille. Niin, se on pakollinen paha siellä sivussa. Niin. Sama kuin meidänkin orkesterissa sanottu monesti sitä, että vaikka se musiikin tekeminen on sitten kaikkein kivointa ja hauskinta, ja sitten videot ja varsinkin livekeikat, niin se on siitä, mitä haluaisi niinku oikeasti tehdä. Mutta kun se on se jäävuoren huippu, kaikki sen huipun alapuolella, niin se on sellaista, mitä ei haluaisi eikä jaksaisi tehdä. Mutta se on vaan pakko tehdä, jos sä haluat niinku oikeasti päästä sille jonnekin. Kyllä. Ollaan vielä hetki musiikissa ennen kuin mennään muinaishistoriaan. Mua jäi kiinnostaa nuo muinaissoittimet, että millaisia ne on ja mistä ne on tullut ja onko mitä kaikkea tietoa ja millaisia soittimia te käytätte sitten? Joo, siis tulevalla albumilla siellä on aikamoinen määrä jo nyt äänitelty ja sitten kun löytyy joku kiinnostava, niin sitten otetaan sekin haltuun. Mutta siis esimerkkinä ihan perus Suomessakin, oikeastaan Suomen kansallissoittimiin, niin Kantele tulee löytymään sieltä pari kiiriversiota ja sitten ihan Jouhikko, joka on kans aika lailla Suomen perinnesoitin, mutta se ei niinku ole, mun näkemyksen mukaan se ei ole samalla tavalla niin valtavirrassa tiedossa ihmisille, että hyvin moni tulee tänäkin päivänä, että mikä tuo Jouhikko on, kun se on periaatteessa jalkojen välissä oleva jousisoitin, niin sitten se on niinku tavallaan harmi, että se on niinku jäänyt niin pimentoon tavallaan Kanteleen verrattuna, vaikka se on niinku ihan järkyttävän kaunis soitin, että siinä tuntuu, että siinä se ääni oikein pääsee omiinsa, kun sekin on hevosten jouhista tehty, että siitähän se nimikin tulee, että niinku Jouhikko, näin poispäin. Se on kyllä tosi upea. Ja sitten perus kehärumpuu löytyy ja sitten tosiaan graviklyyraa. Ja mikä tää lyyrä on? Se on se sellainen about ton kokoinen kielisoitin, missä nekin on tehty aikoinaan just eläinten suonista, jopa ne kielet, tai suolesta tehty niitä kieliä silloin muinoin aikoinaan, mutta siis tosiaan se on norjalainen soitin, mikä on aikanaan löytynyt. Siitä on kyllä siis monta eri versiota, löytyy niin kuin saksanmaalaista ja näin poispäin, että siinä on erinäköisiä versioita. Se on tosi vaikea kuvailla sitä, että se on melkein ihmisten googletettava, jotka haluaa tietää minkälainen se on, mutta muun muassa Vardruna nimisessä yhtyeessä niin Einar Selvik soittelee semmoista hyvin paljon. Ja se on itse asiassa hemmetin siisti soitin siitä, että se on yksi ainoita sellaisia soittimia, kun yleensä jos on löytynyt joku muinaissoitin, niin
ne on hautalöydöksiä. Ja sitten miten tuuri on, että löytyy ylipäätään, kun noikin on puuta, niin sehän mätänee saman tien siellä maaperässä, kun se on maan kanssa ja kosteuden kanssa kosketuksissa. Mutta Gravik Lyra on yksi ainoita soittimia, mikä on säilynyt silleen supujen mukana. Että se on niinku silleen, että sitä ei ole maasta löydetty, vaan se on löydetty ihan elävänä soittimena, niin se on aika siistiä ja tosi harvinaista herkkua, että miettii, että se on reippaasti yli 1000 vuotta vanha soitin ja se on niinku kulkenut mukana. Ja mitäs mä nyt äkkiä pähkinänkuoressa, kun niitä soittimia on aika paljon tossa. Millaisia puhallinsoittimia? Itse asiassa yksi pitkä tuohitorvi on sellainen, mitähän se on, sellainen 1,5 metriä korkea. Sitä on saatu nyt soitettua sinne kanssa ja perus sarvitorveja ja näitä, mutta sitten kun vielä päästään vielä pidemmälle levyä, niin sitten tiedä mitä kaikkea sinne vielä löydetään. Vähän mä oon sellaisesta haaveillut, että saisi johonkin kohtaa levyä Amerikan alkuperäiskansan sellaista natiivihuilua. Siinä on niin järkyttävän upea soundi. Ja sitten vielä jos pääsee siitä sellaiseen double flute-versioon, että siinä on niin 2 ääntä soi samaan aikaan, niin se on vielä hienompi, mutta ne on aika kalliit soittimia, niin sitten ei tiedä, viittiinkö ainakaan itse investoida tuossa kohtaa sinne. Mielenkiintoista. Saat ainakin musta Spotifyhin uuden seuraajan. Jään innolla odottaa uutta levyä. Joo, ja siis sen verran pakko sanoa, että pyritty siihen, että oikeastaan tälläkin tulevan levyllä, vaikka niin kuin aikaisemminkin, niin että kaikki äänet, soittimet, mitä kuuluu, niin on oikeasti soitettu, että ne ei ole mikään niin kuin sample otettuna jostain, vaan pyritty just siihen, että ihan kaikki toteutetaan ja tuotetaan itse sinne levylle. Ja näin niin se ruokkii kunnianhimoa. Se kyllä kuuluu yleensä heti erilaisella taajuudella niin sanotusti siellä levyllä, kun sä kuulet, tai se teoriassa normikuuntelija, jos se kuulee sample-versio jostain, niin ei se erota, se on niin aito monesti se ääni. Mutta sitten jos sä laitat viereen, että sama soitettu idol-soittimella, niin sitten sen huomaa, että se niinku elää ihan eri tavalla. Niin silleen siisti yrittää vähän saada niinku. Se voi olla, että meidän tietoisuus ottaa sen. Jotenkin sellainen. Vaikka ei olisi musiikki-ihminen. Niin, jotenkin sen huomaa sitten, varsinkin siinä kohtaa, jos ne olisi vaikka vierekkäin. Niin kyllä sen aistii omalla tavallaan. Ja morjesta. Nyt kannattaa mennä meidän mertsikauppaan, siellä on hyviä huppareita ja teepaitoja erilaisilla printeillä. Käykää kattoon omanne pois ja tilakkaa. Kesäfestarit odottaa. Millais keikoilla sitten? Vedättekö? Mahdollisimman paljon mukana soittimia. Sanotaan, että pääsoittimet tai tämmöiset äänet, mitä siellä on, niin ne otetaan luultavasti mukaan. Mutta kun siinkin päästään aina siihen ongelmaan, että miten mikitys. Ja nyt kun mekin ollaan järkkäämässä korvakuuntelua meille, mikä sitten helpottaa sit noiden soittimien käyttöä, niin pyritään siihen, että olisi mahdollisimman paljon niitä soittimia mukana, mutta tietenkin sen rajoilla, että pystyy sitten vielä niinku tuottaa sitä musiikkiakin samaan aikaan, että osa on pakko vaan laittaa sitten tuolta taustanauhoilta, mutta sitten just nuo lyyrat ja jouhikat ja tommoset, niin niitä pyritään sitten, että pystyy sitten soittamaan samaan aikaan. Heille ei siinä ole sitten niin vaikea kuvio, että mun pitää soittaa jotain ihan järkkökuviot jouhikollakin ja sitten mun pitäisi öristä vielä tuohon väliin, niin se oli jo itselle haaste, kun mä en ole niin kauan vielä soittanut niitä niin kuin samaan aikaan. Niin ylipäätään laulaminen ja soittaminen, se on niin oma lajinsa sekin. Niin. Kyllä. Ottakahan kaikki katsojatkin Where is my Bible -seurantaa. Kyllä. Mutta mikäs miestä on vienyt sitten muinaishistoriaan pariin? Mikä siinä on kiinnostanut ja koska on kiinnostus herännyt? No varmaan oikeastaan ihan niin kuin pennusta pitäen on kiinnostanut kaikki tällainen mytologia. Mutta se on lähtenyt enemmänkin liikkeelle tuollaisesta niin kuin Egyptin mytologiasta, koska se on niin kuin, no siitä on aika paljon tietoa, se on helppo saada tavallaan, tai helppo saada, mutta se on niin kuin helposti lähestyttävä, kun siitä on niin kuin tavallaan silleen kaikille paljon. Mutta kaikki oikeastaan muinaishistoria, että sä ensin näet kärjen ja sit sä uppoudut ja sit sä huomaatkin, että tää onkin loputon suo, mutta Egyptin tällainen mytologia, se on niinku se, mistä on lähtenyt liikkeelle ja sit sivussa tietty Kreikka ja kaikki noi. Ja sit ollut vähän silleen junnuna, että no miksei meillä ole omaa mytologiaa, että olisi niin siistiä ja bla bla bla. Ja vähän silleen, että harmitellut, että kun nämä on niin hienoja juttuja, mutta sitten nähnyt sen lapsena niin kuin tavallaan vähän liian väärästä kulmasta. Ennen kuin sitten jossain kohtaa sitten tajus, että ei vitsi, että tässähän on tämä niin kuin
mytologia ihan vieressä, jos ruvetaan puhua niin kuin pohjoismaisesta mytologiasta. Että sen jotenkin ei hoksannut silloin, että viikingit ja kaikki viikinkiaikaisten mytologia. Ja sitten siitä päästään sitten taas kalevalaiseen, eli suomalaiseen tähän myyttiseen maailmaan. Niin siitä mä vähän syytän kouluja, koska ne tuntuu, että ainakin meidän aikaan niin koulussa kerrottiin Kalevalasta enemmänkin vaan runoutena ja silleen, että siitä ei niinku kerrottu, että hei, tämä on ihan oikeasti suomalaista mytologiaa ja tähän on niinku, tämän tyyppiseen maailmaan on uskottu. Ja tänäkin päivänä edelleen itse asiassa uskotaan, mutta se jotenkin tuntuu, että se yritetään sivuttaa, että ei, kun tämä on vaan runo-tyyppinen. Mikä on mun mielestä harmi, koska se olisi varmasti auennut aika paljon aikaisemmin sitten kaikki tommonen henkimaailma ja kaikki, koska ihmiset on kuitenkin elänyt sillä tavalla, miten ne runotkin kertoo, niin aukaisee paljon suomalaista mielenmaisemaa sun muuta, minkä tajus itsekin vähän liian myöhässä silleen, että ei vitsi, että kun näistä runoista ottaa vähän poppia, niin sitten se niinku aukeaa vielä lisää ja sitten tietty se kaikki maailman sen kalevalaisen runouden ulkopuolella, että sitten kaikki tontut ja hiidet ja kaikki tommoset, mitkä ei sitten ole niin freimillä noissa kalevalaisissa runoissa. Mitä sä lähdit Egyptistä liikkeelle, niin mitä sä ajattelit, että mitä siellä on tapahtunut? Tai mitä ajattelet tänään? Niin kuin millä tapaa tapahtunut? Oikeassa historiassa, että uskoiko sä siihen viralliseen näkökantaan, että suuri pyramidi on tehty 4500 vuotta sitten nykyihmisen toimesta? Se on tosi haastava, koska vähän se tuntuu järjettömältä kyllä silleen, että miten ne on saatu niin jämptisti, niin sanotusti, niin kuin esimerkiksi ne etäisyydetkin niissä, niin ne on ihan tosi silleen, että eihän tiedetty, ainakaan meidän tiedossa ole silleen, että niillä olisi ollut mitään sellaista niin tarkkaa mittayksikköä, että hei, nämä saadaan yli millin tarkasti tohon ja tähän ja tälleen. Niin mä en oikein osaa sanoa vielä, että mihin suuntaan siinä pitäisi lähteä ajattelemaan. Chris Dunnin kirja kannattaa lueskella tuosta suuresta pyramidista. Niitä on itse asiassa 2 jo. Okay. Se avaa aika paljon. Että kyllä mä kattelin podcastin, olisikohan se ollut yhteensä joku 7 tuntia se podcast, se oli 2 osassa. Toinen oli 3,5 tuntia ja toinen taisi olla. Se on ainakin sopivasti kuunteluun. Joo, se kävi siinä koko pyramidin läpi, niin kyllä siinä kävi aika selväksi insinöörin toimesta, että ei sitä kyllä silloin ole tehty 4500 vuotta sitten. Niin. Meillä ei ole silloin ollut edes pyöräkäytössä yleisesti, eikä kellään oikein lukutaitoakaan. Niin aika liian erikoinen projekti, että siellä on aika paljon kaikkea ihmeellistä. Mutta sieltä olet lähtenyt myös liikkeelle niin kuin minäkin, mutta mennään Suomeen, koska se on ainakin teidän podcastissa ollut freimillä, niin Suomi on jo haastava paikka siitä, että täällä oli ainakin tiedemiesten mukaan 3 kilometriä jäätä tyyliin 100 000 vuotta ja se suli sitten pois 10 000 vuotta sitten suurin piirtein, mutta sitten täällä on myös sellainen maaperä, että oikein mitään ei säily. Just. Ja kirjoituksiakaan ei ole, niin mistä Suomesta lähdetään etsiin ylipäätänsä varhaishistoriaa, tietoa, mistä sä oot etsinyt? No, itsellähän toi just oli se haaste silleen, että kun tuntuu, että kun rupeat etsimään, että mikä tämä juttu on. Ja sitten silleen, että jos sä lähdet perusgooglettamaan, niin musta tuntuu, että Suomen historia alkaa vasta 1600-1500-luvulta, mikä on mun mielestä täysin järjetöntä, koska kaikki tietää, että täällä on ollut aika paljon, niin kuin just 10 000 vuotta sitten jo ihmisiä ja löytyy muinaisasutuksia, näitä kivikauden kyläpohjia sun muuta, niin se kertoo jo, että onhan täällä historiaa, mutta silti niin kuin, kirjoitettu historia on vasta niin kuin oikeasti tosi myöhään aloitettu Suomessa, osittain kristinuskon myötä, mutta se just, että siitä oli ihan tosi vaikea lähteä niin kuin kaivaa mistään. Toki siis kirjat on yleisesti se, mistä mä lähden, ja nykyään itse asiassa tosi huikea, kun on kaikki noita äänikirjapalveluita, niin sitten siellä on huikea, kun pystyy sit oikeasti ahmimaan sit tietoa. Se on myös pieni nurjapuoli siinä, että sitten rupeaa oikein kunnolla ahmiin, niin sitten niinku toinen tieto menee tuolta ja näin poispäin. Mutta siis joo, kirjojen kautta aika paljon. Ja sitten toki just podcastit. Niistä kun ei tarvitse itse ruveta tutkijaksi, niin siellä kun tutkijat kertoo asioista, niin sitten on hyvä löytää. Mutta näissäkin aina kaikissa
varsinkin jos googlettelee, niin pakko etsiä, että mihin voi uskoa ja mihin ei. Että esimerkiksi viikinkien historiasta ja kaikesta tollaisesta kiinni, sieltä varsinkin tänä päivänä löytyy niin paljon skeidaa välistä, ja sitten varsinkin kun viikingit on tänä päivänä tosi suosittu juttu, niin sitten sieltä löytyy näistä niin sanottuja Pinterest-viikinki-meininkiä, niin sitten siellä äkkiä hukkuu silleen, että tämäkin oli viikinki juttu, kunhan se näyttää vaan coolilta, niin silleen, että kun se ei ihan mennyt näin. Mutta toi justiinsa sen Suomen kohdalla musta tuntuu, että mun piti ensin ruveta selvittämään, että mikä Suomi on ollut silloin, missä ne niin kuin Suomen kansan rajat menee. Et kun täälläkin on todetusti muistaakseni se oli, että Suomen niin kuin kansa olisi alun perin tullut Siperian suunnalta. Mä en muista mikä se oli se paikka tarkalleen. Että sieltä niin kuin way back. Mutta sitten niin kuin piti ruveta selvittää just se, että mikä on se Suomen niin kuin, esimerkiksi nimi, missä on kuljettu ja mitkä on ne rajat ollut. Niin se rupesi niin kuin helpottaa enemmän sitä kautta, mutta silleen pähkinänkuoressa. Mitä me tiedetään siitä varmuudella, että mistä me ollaan tänne tultu? Mä teen sen genomin sukututkimuksen ja mulla oli äidin puolelta saamelaista verta vähän ja sitten isä oli jostain Kaukais-Aasiasta, niin kuin jostain tuolta Kiina ja Venäjän rajaseudulta, että sieltä löytyi myös genomijälkiä. Ja nyt meillä oli itse asiassa täällä Jukka ja Nieminen vieraana, me käytiin katsomassakin tuossa Nokialla, kun täältä se alkoi se jääkausi poistumaan, niin täällähän oli merenpinta nykyistä, oliko se suurin piirtein 100 metriä korkeammalla, niin tämäkin paikka on silloin ollut vielä merenpohjaa. Niin. Et sitten tästä kun mennään vähän ylemmäs kukkuloiden päälle, niin alkoi tulemaan saaria ja Nokialla on sitten ensimmäinen ja sieltä löytyy sitten Jukka ja Niemisen näitä löytämiä megaliittisia kiviä, mikä on pistetty semmoinen iso kivi 3 jalalle kukivelle. Ja sitten sieltä löytyy aina sellainen punainen aika pyöreä usein punainen kivi, mitä ei ole likimainkaan ei näy punaisia kiviä. Et jostain niitä on sinne kärrätty ja siitä nykyisen rantaviivan perusteella voisi ajatella, että ne on sieltä 10 000 vuoden takaa. Ja virallinen tiede vissiin sanoo, että me tultiin Lahden Ristolaan, että sieltä on ensimmäiset löydöt, mutta tämä Jukka ja Niemisen teoria menee vielä melkein 1000 vuotta taaksepäin. Niin siis toikin on just se, että oletetaan, että asiat on näillä löydöksillä näin ja sitten tulee huomenna uusi löydös, joka murtaa sen edellisen täysin. Ja, että totta kai se on aina tosi vaikea sanoa, että miten se oikeasti meni, koska absoluuttista totuusta ei tule varmaan koskaan olemaan, koska me ei päästä näkemään sitä, että miten se silloin meni oikeasti, mutta aika pitkältihan noin, mitä on löytynyt just jäännöksiä, niin just DNAt sun muut kertoo, että mistä on kuljettu, että missä on vastaavaa ja bla bla bla, mutta loppupeleissä nekin on vain teorioita, mutta aika tarkkaan pystyy määrittelemään sitä kautta, että missä on ollut mitäkin ja milloinkin. Mutta tosiaan just toi, mitä sanoit, että just se Lahden Ristola, niin se paikka taisi olla just aika niinku vanhimpia. Ja sitten mä muistelen, että just Hollola suunnalla siellä on ollut paljon kans kaikkea. Et siellä kun on se pirunpesä Hollolassa, niin siellä on itse asiassa ollut aika kautta aikaa, mutta siellä on niitä luontokylttejä sun muuta, niin siellä kerrotaan just siitä, että kun on ollut jääkausia ja kaikki noin, niin siellä on ollut hemmetimoiset korkeuserot ja siellä on ollut ylivuonoja jopa, niin siinä mä muistelen, että siellä olisi ollut kanssa, että siellä on ollut niin kuin jonkunnäköisiä kyliä siellä lähistöllä. Mutta sitten jostain mä luin, mikä sitten taas tullaan aika paljon nykyaikaa enemmän, niin periaatteessa viikinkiajalle, niin siellä on jossain siellä pirunpesän huudeilla niin vanha käräjäkivi, että siellä olisi niinku käyty käräjiä, se on muita, mikä kertoo aika paljon jo siitä, että siellä on oikeasti ollut enemmän elämää kuin on oletettu. Mutta sitten taas tämä, että mä en ole vielä käynyt siellä kurkkimassa, että missä se voisi olla, niin sekin voi olla vaan teoria ja joku heittänyt tuonne nettiin sobaa. Joo, se on, puhuit tuossa kristinuskosta, että mitä sä luulet, täällä on kuitenkin ollut shamanismia ja jonkinnäköistä luontoyhteyttä samalla lailla kuin saamelaisilla ja näin, niin mitä sä luulet, paljonko se kristinusko on tuhonnut ja tehnyt
tuhonnut tietoa, sanotaan näin, että voiko olla mahdollista, että on sitä ollut jollain tavalla ja tietysti sitä on tuhoutunut, se on selvä, mutta kuinka paljon ja onko se, mulla on vähän sellainen kuva, kun mä oon tuossa kiertänyt esimerkiksi vanhoja hautausmaita töiden puolesta, niin ne on aika hienoilla paikoilla, mä luulen, että ne on ollut pyhiä paikkoja kauan ennen, kuin siihen on kirkko pykätty. Joo, siis toi on aika hyvä kyssäri, koska niin, siis sitä on varmasti tuhoutunut ajan myötä ihan itekseenkin, ja sitten niin kuin Suomessa se ongelma, että kun sitä ei ole kirjoitettu, tai Pohjoismaissa ylipäätään, että sitä ei ole kirjoitettu hirveästi ylös, että se on ollut suullista perinnettä tosi kauan. Mutta sitten justiinsa se, että sit kun alkoi ihan kunnolla ristiretket, niin sitten kun Suomea on yritetty, täällä on ollut niin kauan pakanoita ylipäätään, niin sitten kun Suomea on yritetty tavallaan tuhota sitä paganismia kahdesta eri suunnasta, eli niin kuin Venäjältä ja sitten suurin osa Ruotsin puolelta sitten. Ja sitten ketkä on kääntynyt, niin heidän omastakin toimasta. Ja kun sehän on niin kuin, että sitä ei tarvitse edes millään sellaisena kenenkään väitöksenä sanoa, että olisi mielipide, että etteikö niitä olisi tuhottu, koska niitä on niin kuin ihan oikeasti tuhottu, kun tietää samaa niin rummuistakin, että jos niissä oli pakanallisia merkkejä, niin ne hävitettiin, koska tietenkään se ei käy. Ja näin poispäin, mutta kyllä mä luulen, että sieltä on aika hyvin saatu ihan kristinuskon toimesta parsittua niitä juttuja pois, että en tiedä kuinka paljon olisi niin kuin tänä päivänä tietoa meillä, jos niitä ei olisi tuhottu niin paljon. Mutta sitten taas, että joutuu myös jollain tapaa kristinuskoa myös kiittää siitä, että ne on myöskin kirjoittanut ylös asioita, että sieltä on tullut myös tietoa paljon. Mutta toi on aika hyvä, että kuinka paljon niin kuin kirkkoja on tehty sit niinku vanhojen perustojen päälle, niin se voi olla oikeasti isompi kuin voidaan kuvitella, koska esimerkiksi Uppsalastahan Ruotsin puolelta, siitä oli kauan sitä juttua, että ei täällä ollut mitään vanhaa niinku tällaista pyhää paikkaa, missä olisi niinku uhrimenoja suoritettu sun muuta, mutta sitten Uppsalan kirkon alta jossain kohtaa löydettiin ne vanhat perustat, että mikäs tää juttu on täällä, niin sitten niinku huomattu, että kyllä tätä on ollut aika paljon kauemmin ollut juttuja ja sitten, että se vaikuttaa siltä, että siellä on ollut niin kuin pyhät mestat. Ja kertoohan se itse asiassa Uppsalan vanhan kirkon vieressä, kun siellä on ne 3 hemmetin isoa hautakumpua ja niitä kiviä muutenkin. Että kun sehän on jumalten haudat nimellä vielä. Että kun siinä on uskoteltu, että siellä on Freijan, Odinin ja Thorin haudat niissä kummuissa. Toki ne on avattu useampaan otteeseen ja sieltä ei ole heitä löydetty vieläkään. Se on häilyväinen sekin. Okay. Mitä sieltä kirkon alta löytyy? Uhreja? Siis ei mun mielestä ollut uhreja, mutta sieltä löytyi niin kuin vanha niin sanotusti niin kuin pohjat, kivipohjat sieltä niin kuin sen alta, että siinä on ollut joku tällainen pyhä mesta ennen sitä kirkkoa. Ja sitä ennen kaikki väitti, että ei siellä ole ollut yhtään mitään, mutta sitten kas kummaa joku löytää jotain ja sitten joudutaan myöntämään juttuja. Joo, tämä on jännä, että kivi säilyy ja ihminen on nykytiedon valossa vähintään 300 000 vuotta vanha, niin sehän tuntuu aika hassulta, että me muistetaan sitten nyt tämmöinen 5000 vuotta, sekin vähän heikosti, mikä on. Sanotaan, että 3000 vuotta voidaan tietää sillä melko hyvin, mutta ei sitäkään ihan kauhean hyvin, niin se olisi 1% siitä ihmisen ajasta. Ja jos oletetaan, että ihminen on ollut suurin piirtein yhtä älykäs, niin ei siinä ole mitään järkeä, että yhtäkkiä me venataan 99% ja sitten 5% aikana posse. Niin, ja sitten kun miettii sit vaikka esimerkiksi Amerikan alkuperäiskansoja, vaikka maijoja justiinsa, niin nehän on niinku jo kautta aikaan osannut tulkita ja matemaattisesti laskea niinku ihan törkeän hyvin, että tehnyt kalenterit tosi pitkälle ja tyyliin kaikki pitänyt paikkansa, mitä ne on niinku laittanut sinne ja sitten tähdistöjen kautta ne mun mielestä niinku laski hyvin paljon asioita. Niin missä kohtaa on se alamäki sitten tullut, että jengi on, no toki se on niinku tyhmentynyt, mutta siis periaatteessa se on nähtävissä tänä päivänäkin, että jengi hölmistyy koko ajan. Niin tavallaan, että ehkä tarvitaan turhat ärsykkeet pois, niin sitten ihminen rupeaa taas viisastumaan jossain kohtaa. Mä luulen, että täällä on ollut sellaisia aika isoja joukkotuhoja. Monta tässä ihmisen historian aikana. Ja ei sitä, jos nyt tänä päivänä vaikka vedettäisiin 80% ihmisistä meteorisateessa ihan rikki, niin
kyllä se touhu menisi aika askeettiseksi ja Niin. jos sitä askeettista elämää jatketaan vaikka 200 vuotta, niin sitten me ollaan aika sieltä nollista, joudutaan taas ponnistaa uudestaan. Niin, eipä sitä ainakaan vielä kukaan todistanut, etteikö olisi jo kerran näin käynyt, että tavallaan että ollaan tai niin kuin ollut teknologian huipulla ja sitten kaikki on vaan tuhoutunut, menty nollapisteeseen, niin se on tosti kaikki alkanut alusta ja historia pyyhkiytynyt siinä mennessä, että sit jos se on vaikka yli 300 000 vuotta vanhaa juttua, niin sitä ei välttämättä noin vaan nykypäivänäkään pysty kaivamaan. Ei pysty, ei mikään, ei muuta säily, ei oikein kivikään säily, kivikin alkaa ottaa itteensä ja Niin, heitetään 100 000 vuotta siihen ikään. Mutta mä oon tällä hetkellä siinä uskossa, että esimerkiksi se Gisan suuri pyramidi, niin mä veikkaan, että se on ihan vähintään 12 000 vuotta vanha, mutta mä luulen, että se on 36 000 vuotta. Okei, niin. Ja sinänsä hauska, että sitten taas miettii jotain niin kuin shamanismia ja animismia, että varsinkin shamanit, kun ne on teoreettisesti, ainakin jonkun tutkimuksen mukaan, mitä mä luin, niin ne on 20 000–30 000 vuotta vanhoja uskomuksia. Että se on niinku runko pysynyt samana, mutta totta kai se muuttuu aina pikkasen, varsinkin kun suullinen perinne. Mutta silleen, että puhutaan oikeasti aika vanhasta uskomuksesta kautta, se on enemmänkin ehkä niin kuin elämäntapa kuin uskomus. No tästä voidaan tehdä tämmöinen silta siihen, että mä luulen, että näitä pyramideja löytyy pitkin poikin maailmaa. Ja niitä on Indonesiassa, Egyptissä, Perussa, Meksikossa. Niin shamanismi. Löytyykö sitä pitkin poikin maailmaa vai onko se pohjoismaisten juttu? Ei ole pelkästään Pohjoismaiden. Toki nimi on ollut eri paikoissa, mutta oikeastaan missä tahansa, missä on ollut heimoja tai niin kuin heimoryhmittymä, niin aina on löytynyt sit niin kuin kylän noita tai shamaani tai millä nimellä se nyt on ollutkaan, mutta siis kylän parantaja, tietäjä, näkijä. Että se on mihin tahansa maailmankolkkaan meet, niin sieltä löytyy, että justiinsa, että menee Etelä-Amerikkaan, siellä on omansa, Afrikan suunnalla on omansa, Kiina, Japani löytyy omat, Siberia, Suomi, Keski-Eurooppa, niin ihan joka ikisestä kolkasta löytyy niitä. Ja paras on se, että miettii vaikka nyt sen 20 000 vuotta taaksepäin, niin tietenkään ei ole oletettavasti tiennyt kukaan toisistaan yhtään mitään. Ja sitten toistuu se sama just kaikissa uskomuspaikoissa, tai niin kuin kaikissa heimoissa toistuu se sama runko niihin asioihin. Toki muuttuu vähän paikan mukaan, että miten mennään ja minkälaiset olosuhteet on. Et vaikuttaa tietenkin kaikkeen. Niin se, että ne on kuitenkin ollut tosi samanlaisia joka ikisessä maankolkassa ja kukaan ei ole tiennyt toisistaan, niin mun mielestä kertoo jostain sellaisesta aika syvästä yhteydestä johonkin. Niin, mä luulen, että ne on tiennyt toisistaan, mutta se, että onko ne tiennyt toisistaan fyysisesti vai jonkun tietoisuuden verkon kautta, niin se lienee kysymys. En mä jaksa uskoa, että niitä pyramidejakin on ykätty pitkin poikin maailmaa tietämättä, että toinen tekee tuolla. Joo, se on kyllä. Ja sitten vielä silleen, että ne on niinku tiettyihin paikkoihin just laitettu. Niin se on kyllä just se, että ehkä me ollaan tiedetty toisistamme silloin enemmän kuin me ymmärretään tällä hetkellä. Me sukelletaan vähän syvemmälle siihen shamanismiin. Siihen liittyy rummut, musiikki, jonkinnäköinen transsitila ehkä vai? Joo. Ja lääkkeet, yrtit, mitä muuta? Tai kerro vaikka näistä ensin, että sanoit, että samanlaista meininkiä, niin yrtit on tietysti ja lääkeyrtit pitkin poikin maailmaa on vähän eri kasveja, mutta onkohan niitä tuotu silloin kauan sitten, onko mitään tietoa tai ylipäätään? Siis varmasti on niin kuin kulkenut mukana, koska sitten miettii, että kaupusteluhan on ollut aika kauan. Ja sitten jos joku on lähtenyt liikkumaan jonnekin, niin sitten hei, täältä löytyy tällaista yrttiä, tämä lääke toimii tähän, niin varmasti on kuljetettu. Mutta sitä, että kuinka kauan, niin sitä ei oikeastaan voi tietää, kun ne joko käytetään tai sitten ne ei, niin kuin, niitä ei ole pystynyt siihen aikaan varmaan kasvattamaan samaa tapaa. Mutta toki lähes kaikissa niissä on just se, että jonkunnäköinen just tähän transsiin liittyvä, niin se ollut silleen, että siihen jonkunnäköinen rytmi liittyy.
Ja sitten, mikä on mun mielestä hauska se yhdistävä tekijä, että kaikki menee niin kuin, no Suomessa puhutaan ylisestä, alisesta ja keskisestä, mutta muualla se on eri nimetyksellä, että menet maanalaiseen tai johonkin paikkaan, universaaliin kohtaamispisteeseen, missä löydät spirituaalisen ohjaajasi tai sun eläimen sun muuta, niin sitten se, että noi on yhdistynyt valtavan paljon joka paikassa. Mutta sitten just toi yrttihomma, niin siihen mä veikkaan, että se on just se, että toki Suomestakin löytyy ihan järkyttävä määrä lääkeyrttejä tänäkin päivänä, mutta niitä ei vaan niinku nykyään ihminen ei ymmärrä sitä tai muista enemmänkään, että näitä voi käyttää ihan oikeasti melkein mihin tahansa. Se vaan, että pitäisi kaivaa, että mitä on käytetty ja milloin ja mihin, niin että tavallaan että jokaisella on ollut ne omansa silloin, että ei ole välttämättä edes tarvittu kuljettaa niitä ees taas, mutta sitten kun on liikkuminen yleistynyt, niin sittenhän se kaupustelukin on yleistynyt ja sitten on niin kuin tehty vaihtokauppaa kaikessa. Niin en osaa yhtään sanoa, että kuinka kauan sitä on käyty, mutta sitä on varmasti käyty aika pitkään. Tuli mieleen tämä, olisiko ollut luolamies Ötzi, mikä löydettiin. Hänellä oli nahkapussissa kahta eri sientä. Toinen oli johonkin loisten tappamiseen ja mihinkäköhän toinen mahtoi olla, en muista. Ne oli kahta eri niin kuin lääkesientä mun mielestä. Joo. Ja sitten Ötzihän on huikea siitä, että siellähän oli tatuointejakin ja näin, että sitten on pietty, että tatuointi on paha juttu ja bla bla bla, mutta siellähän on niinku todisteita siitä, että ne on ollut myös niinku taikasymboleita monesti ja että viedään, että niissä on voimaa, sieltä niinku suomalaisittain väkeä. Joo, näin, mutta mites sä mietit näistä linnavuorista, mitä Suomesta löytyy sieltä sun täältä? Jukka ja Nieminen oli vähän sitä mieltä, että ne on sijoitettu sellaiselle paikalle, missä on ollut silloinen raja, että sen takia siellä olisi hyvä paikka ottaa vaikka yhteys siihen spiritualismiin, henkimaailmaan sen takia, että se ei ole kenenkään maata. Mutta luuleeko sä tai tiedätkö, että liittyykö siihen myös jotain muuta? Siihen liittyy varmasti aika paljonkin, mutta siis se justiinsa, että ne on sellaisella sijainnilla, plus sit yleensä korkea paikka, niin siellä on hyvä antaa uhriantimet sun muut, että ne on ollut varmasti paljon pyhempiä mestoja, mitä me edes arvataan. Ja sitä mä oon itse miettinyt monesti, että onko siellä ollut paljon enemmän elämää, kun jossain kohtaa on väitetty, että linnavuoret olisi sellaisia paikkoja, mihin on vaan paettu. Sitten jos joku hyökkäys vaikka tulee, että sinne voidaan paeta ja näin, mutta mä väitän, että se on ollut vielä niin kuin isommassa käytössä kuin vaan mikään pakomesta. Et toki varmasti kaikki uhrimenoja sun muita suoritettu semmosissa. Näin mäkin uskon. Mä käyn tässä lähellä varsinkin yhdellä linnavuorella ja ei se kyllä mikään pelkkä puolustusmesta ole. Ei kun siis, no siitä näkee kauas, kuulee kauas, ihan niin kuin fyysisestikin jopa. Niin mä en, niin kuin, jos menee tavallaan sen ajan henkilöiden saappaisiin, niin miksi sitä käyttäisi vaan semmoiseen käyttöön, jos siinä on paljon moneen muuhunkin? Niin, eikä sieltä rinteeltä on usein löytynyt juurikin näitä yrttejä ja jopa jotain vähän psykedeeleihin viittaavia yrttejä. Et siitä voidaan sitten miettiä, että kuinka pitkälle se historia oikeastaan voi mennäkään sillä paikalla. Niin, sepä. Se voi mennä sinne niin kuin ihan, voidaan heittää sitten tuhansia vuosia siihen, että siellä on ihmiset pyörinyt. Jep. Joo, ja sitten se on huikea, kun kuitenkin koko aika löytyy enemmän niin kuin löydöksiä kaikista niin kuin historiallisista, varsinkin sitten kun on rautakaudella oltu, kun asiat on ruvennut olemaan metallisia, niin sitten niitä rupeaa löytyy enemmän. Niitä nyt on helpompi etsiäkin kuin sitten taas tällaisia vielä vanhempia juttuja, että sitten se vaatisi niinku isompaa projektia niihin. Mutta mun mielestä Suomi saisi ottaa itseensä vähän silleen niskasta kiinni enemmän, että voisi niinku oikeasti tutkia sit suomalaista muinaishistoriaa sillä, että me ei olla vielä sitä löydöstä vielä tehty millään muotoa, että kun tiedämme hyvin vähän mistään vielä täällä suunnalla. Toki aika paljon, ja sitten jotkut väittää, että me tiedetään jo kaikki, mutta emme voida tietää mitenkään, on vasta yli 100 vuotta tehty oikeasti kunnolla tutkimuksia. Joo, ja siinä on, tieteellä on se iso ongelma niin kuin siellä Egyptin pyramideilla. Et sitten kun se teoria valitaan, että okei, tämä on Khufun pyramidi, mihin ei oikeastaan viittaa niin kuin
Se on niin hatara teoria. Niin. Ja sitten se valitaan kuitenkin valtatieteen teoriaksi ja sitten ei voida sanoa, että me ei tiedetä. Ja aika usein pitäisi sanoa, että me ei tiedetä, mitä täällä on tapahtunut. Ja Niin. se sama pätee näihin linnavuoriin, että ei me tiedetä, että kaikki viittaa kyllä siihen, että siellä on ollut ihmisiä jo ja se on voinut olla joskus puolustuspaikkakin. Mä en näe tuossa Linnavuorella, mikä kertoo sitä tarinaa, niin mä en näe siinä niin kuin mitään järkeä, että se olisi puolustuspaikka. Ketä vastaan, minkä takia siellä ei, niin kuin, ei se ole hyvä paikka puolustaa. Jep. Et olisi paljon parempiakin niin kuin väijytyspaikkoja. Niin, ja tällä tavalla, että no, mutta Suomen maaperä on siitä huono, että sieltä ei oikein mitään löydy, että se taitaa olla aika monta. Se menee, kaikki metallitkin menee yli, en tiedä kuinka pitkän aikaa tarvii, mutta ei kovin kauan, niin ne on ihan hötöä. Joo, just se on niinku se isoin ehkä ongelma tuossa Suomen kohdalla, että no, osa on tuhottu tarkoituksella, osa on viety pois, mutta se justiinsa, että jos jotain jää maaperään, niin se kyllä syödään aika nopeasti, että sitten se niinku maaperä oikeasti hävittää kaiken. Et siksi on mun mielestä tosi vaikea Suomesta löytää ylipäätään, kun moni kysyy, että onko suomalaiset viikinkejä, bla bla bla. Ja sitten tavallaan se, että kun vaikka olisi ollut joku oma laivasto Suomella, niin jos se on tänne maaperään jonnekin jätetty, niin se on aika varmasti sulannut jo kokonaan pois tyyppisesti. Ja sitten se, että mistä lähteä sitä etsimään, niin sekin. Ja sitten silleen, että tuossa on aika vaillakkaa vauhtia rakennettu maanteitä jossain kohtaa, niin sitten jos se on jäänyt sinne alle, niin sitten sä et löydä sitä enää ikinä. Ennen kuin se on sulannut kokonaan pois, että sitten ei niinku edes pysty etsimään mitään. Joo, tämä on siinä mielessä vaikeaa tutkimusseutua. Mennään vielä hetkeksi siihen shamanismin musiikkipuoleen. Kuinka hyvin sä oot siihen perehtynyt? Onko se, minkä kanssa siinä pelataan? Meillä on täällä tietysti rummut, mutta onko se kaikkialla maailmassa ollut rummutusta ja mihin sillä on pyritty? Joo, siis kun rumpu sitten taas shamanille, niin se on niin kuin matkailuväline, työväline mennä sinne toiselle puolelle, mutta se ei ole välttämätön millään tapaa. Onko sinne viety myös muita? Joo, toki. Ja sitten niitä parannushoitoja hoidettu myös silleen, että on se samaani ja sitten on avustajat ja näin, niin silloinhan sitä viedään just toinen mukana sinne. Henkilö, joka ei välttämättä itse osaa matkata, mutta se ohjataan sinne. Niin siinä varsinkin päästään siihen, että silloin se rumpu on ollut se vene, minkä mukana mennään eteenpäin. Mutta se ei tosiaan ole välttämätön, mutta se helpottaa ihan hulluna, kun se resonoi vielä sellaisella taajuudelta, että ihmismieli reagoi sen kanssa helposti. No esimerkkinä nykypäivänä on niitä rentoutusohjelmia, että ihan ei tarvitse olla mitään shamanismihommaa, vaan että siellä joku soittaa rumpua ja sitten sä oot siinä niinku paikallaan, niin sä rentoudut oikeasti saman tien. Jotenkin se menee just oikealle taajuudelle, että ihminen niinku pääsee jonkunnäköiseen zen-tilaan siinä kohtaa. Kyllä tämä kadonnut sivilisaatio, mistä mä oon semmoinen 99% varma, että täällä on sellainen ollut ja Maltalla on hypogeumi perussa, on vuoren seinässä reikiä, mihin sä laitat pään ja miesääni varsinkin siinä 110 hertsin kohdilla vahvistuu siinä. Ja Intiasta löytyy Barabar-vuoret, mitkä on tehty ihan uskomattomia. Kannattaa googlettaa. Siellä on semmoisia vuoren sisään graniittia hiottu ihan peilikirkkaaksi seinät ja sitten ne huoneet on hyvin erikoisesti muotoiltu, että siellä on niinku seinät jossain 89,7 asteen kulmassa, että ne ei ole ihan 90 asteen kulmassa ja sitten ne on vähän semmoisia sienenmuotoisia ehkä jotkut sillä, että siellä on katto, kupoli ja todella symmetrisiä, niin kuin, että ne on tarkkuudeltaan ihan uskomattoman symmetrisiä, kun ne on mitattu laasereilla, että ei sitäkään ole sinne millään alkeellisilla kihveleillä naputettu. Summa motikassa. Niin, ja nykyään niin siis Suomessakin tarjotaan jo jonkinnäköisiä tämmöisiä taajuushoitoja. Joo. Mä en tiedä, miten ne toimii, onko siellä pelkät kaiuttimet ja näytöltä tulee jotain juttua, mutta ilmeisesti niissä ei ole vielä mukana sitä, että olisi seinät tehty graniitista, että se taajuus vahvistuisi, koska mä luulen, että sillä on siinä hoitomuodossa ollut niin kuin idea siellä Intiassa ja Maltalla ja ties missä perussa.
että joku ottakaa koppia, kella on paljon kiviosaamista, niin alkaa tekemään tämmöisiä huoneita, missä alkaa joku vaikka 110 hertsin taajuus vahvistua, niin pistetään sinne ihmisiä ja katsotaan, mitä tapahtuu. Jep. Ja mä veikkaan, että tulisi kauempaakin väkeä sinne Joo. testaamaan. Tuosta tuli mieleen toi just kivistä ja musiikkia ja bla bla bla, niin Midgardsblotissa aikana muutama vuosi sitten, kun siellä on seminaareja, missä kerrotaan just vanhasta historiasta ja näin, niin siellä oli Kjell Bratenin luento, niin se kertoi just muinaismusiikista ja näin, niin se siinä sanoi, että ne on löytänyt pienen sellaisen niin kuin tutkimuksen tai niin kuin löydöksen, mistä se ei uskalla vielä 100 varmasti ruveta puhumaan, mutta että justiinsa luolamaalausmeiningeistä, että kun ne on löytänyt niin kuin, niitä luolamaalauksia, niin että kun sä menet tiettyyn pisteeseen siellä luolassa seisomaan, niin sit se, ja ääntelet kuin hirvi siinä, niin se ääni tulee sieltä hirven suunnalta ja silleen niin kuin lisää se, ja sit sä menet toiseen kohtaan, ja sit vaikka nyt heittämään karhu siihen ja näin, niin sit se tulee sieltä karhun suunnalta ja näin, niin sitten sanoit, että ton, jos murtaa, niin se muuttaa koko käsityksen musiikista, mitä on niin kuin aikaisemmin mietitty, että se on aika tuore juttu, niin sitten se kertoo, että jos toi niin kuin löydös pitää paikkansa, niin sitten se kertoo siitä, että me ollaan kivikaudella jo soitettu musiikkia, mikä teoriassa mun mielestä ei tule yllätyksenä, koska ihminen on kuitenkin aina ihan vaikka vauvasta pitää hakea rytmiä tai innostuu lähteä johonkin rytmiin mukaan, niin tavallaan ei olisi sinänsä mikään mind blow, mutta sitten kuitenkin se olisi aika siisti. Kyllä, ja meillä on täällä maailmassa näitä alkuasukasheimoja, mitkä ei ole ollut tässä meidän nykyoravan pyörässä millään tavalla, niin kyllä niilläkin siellä aina on melkein musiikkia ja tanssia. Niin, jep. Se on varmaan isossa osassa, mutta mä luulen, että shamanismissa se liittyy myös aika paljon siihen tietoisuuteen. On, ja sitten siellä on tavallaan lauluja vastannut kaikki loihdinta ja loitsu, että sitten se on niinku eri tavalla kuin sitten taas musiikki, mikä on ollut viihdykkeeksi taas tavallaan. Sitä mä tässä mietin, että sitten kun ne kirkot on tänne tullut, niin onko ne tehty tämmöisiä shamanismia harjoittaville paikoille, mutta mikä siinä on, että me ei osata käyttää enää niitä luonnosta löytyviä yrttejä lääkkeinä, että onko meidän lääkkeet parempia? Tai luultavasti ne on tehokkaampia, että ne on sen takia jäänyt jostain nopeasti tässä lennosta ajattelee, mutta se on vähän ikävää. Mäkin käytin laastarina kuitenkin Ratamon-lehteen vielä juuri. Mummu sanoi, että pistä siihen Ratamon-lehteen, niin sitä asia kunnossa. Niin. Siis se on varmasti se, että mikä nykypäivänäkin vahvistuu koko ajan, että mitä nopeammin, sen nopeammin tyyppisesti, että jos sä saat päänsäryn hetkessä pois, niin saatat mieluummin sen pillerin siihen kuin se, että sä hakisit ja kuivattaisit mesiangervoa sitä varten ja näin, mutta se on varmaan se helppous siinä, että lääketiede tullut kaiken tielle, mutta sitten tavallaan se on niinku tosi se synkkä puoli siinä, että sitten me unohdetaan samalla jotain vanhaa ja upeata meistä itsestämme jopa. Mutta se on hyvä, että on sun kaltaisia äijiä, ketkä pitää vähän tätä muinaishistoriaa yllä, koska jos tänne tulisi se joukkotuho ja ihmiset pyyhkiytyisi pois, niin lääkehuolto katkaisi siihen pisteeseen. Ja sitten kun siinä 200-300 vuotta keskityttäisiin siihen, että pysytään hengissä, niin silloin olisi sitten kiva olla sitten mesiangervoa, kun sanoit, jos päät tärkeä. Joo, ja kuumeeseen itse asiassa. Hei, 76% teistä katselijoista ei ole vielä tilannut kanavaa. Se on täysin ilmasta, joten tee se äkkiä tosta. Se auttaisi tosi paljon meitä. Ja sitten vielä parempaa, jos hankitte jäsenyyden. Alle 5 saatte meidän jaksot näkyviin heti, kun ne valmistuu editistä. Ja jotain ekstra materiaalia myös päälle. Ja lisäksi pääsette meidän huikeaseen WhatsApp-ryhmään kertoa mielipiteitä, että mitä meidän pitäisi tehdä jatkossa ja keskustelemaan kaikesta mielenkiintoisesta. Nähdään. Tuossa oli hyvä... Lahdessa oli kirjamessu tällainen, että saatte ilmaiseksi kirjoja. Tuli vaan tuosta mieleen, että oli hyvä, kun itsekin nopeasti kerkesi käymään siellä ja sitten sellaiset, että mitä täältä löytyy, niin siinä niin kuin sivukorvalla kuulin, että mies ja nainen kurkkaili jotain. Se nainen katsoi, että ei mikäs kirja tämä on, että aika siistiä näin. Ja sitten se mies tuli sieltä, että ai tommonen ihan huuhaa juttu, että pois vaan. Sitten mä sanoin, että mikäs kirja sinne? Sitten katsoin sille, että suomalaiset vanhat lääkeyrtit. Mä sanoin, että
teki mielellä se, että itse asiassa nämä on ihan samoja juttuja, mitä sä vedät pillerimuodossa tänä päivänä, että sen verran huuhaata. Joo, kyllä mä luulen, että luonnosta löytyy ihan kaikki, mitä me tarvitaan. No siis se on ihan 100 varma, että sit jos vaan tiedät, niin sit saat löydä ihan kaiken luonnosta. Kyllä, Jos ei löydy, sä et tarvi sitä. just näin. Mitäs muuta muinaismielipodcastissa ollaan käyty läpi muuta kuin shamanismia varmasti? Puhutaanko hetken aikaa metsästä? Joo, puhutaan ihmeessä. Mulle sanoi paikallinen metsäkoneyrittäjä, että metsä on aikojen alussa tarkoittanut metsässä olevaa aukiota, koska kaikki on ollut metsää, niin metsäsanalla on tarkoitettu jotain semmoista paikkaa, missä on ehkä pystytty kokoontumaan. Oletko kuullut Moisesta? En ollut kuullut, tuli uusi juttu. En tiedä, että tämä on paikallisen metsäkoneyrittäjän juttuja, että mä en ota vastuuta, pitääkö tarina paikkaansa. No niin. Mutta se kuulostaa luonnolliselta, että kaikki on ollut metsää, niin silloin metsäsana on voinut tarkoittaa jotain paikkaa metsässä ja se käy ihan järkeen. Joo, kyllä. Pitää sukeltaa syvälle ton kanssa. No, mennään sinne metsään vielä kuitenkin. Tämän Jukka ja Niemisen kävi täällä vieraana ja hän on tehnyt Kalevalasta semmoisen hypoteesin tai teorian, minkä mä ainakin ostin, että se perustuisi tosi tapahtumiin, että täältä juurikin näiltä seudulta, missä ollaan Satakunnassa Pirkkalassa, täältä lähdettiin hyökkään pohjoista vastaan ja pohjoinen olisi ollut sitten ehkä näitä saamelaisia, millä olisi ollut naisjohtaja Louhi. Ja hänellä oli vakuuttava peruste, että kannattaa katsoa Jukka Niemisen jakso meidän podcastista. Ja se oli aika mielenkiintoinen, että ne runot on lähtenyt tältä alueelta ja sitten ne on kulkeutunut aikojen saatossa tonne jonnekin jopa Viroon ja Karjalaan ja sille seudulle, mistä sitten Lönnrot kävi ne kokoamassa. Tietysti ne on muuttanut matkalla niin kuin kaikki tarinat vähän muotoonsa ja tullut ehkä värikynää lisää tai jotain kerronnallisuutta, mutta kuitenkin. Mitä sä ajattelet tämmöisestä ylipäätään, vaikka ihan globaalisti tai näin Suomessa, että voiko se mytologia olla useammin totta, mitä me ehkä ajatellaan? Siis totta kai mun mielestä, koska olen itsekin sitä miettinyt silleen, että miksei nämä voisi olla myös totta, koska siis loppupeleissä Kalevalahan on vaan iso sankaritarina, niin kuin jos sitä rupeaa miettimään. Ja sitten miettii vanhaa uskoa, siellä on ollut loihdintaa ja kaikkea, niin siis mun mielestä se ei ole millään tapaa edes ylimalkainen nykypäivän Kalevala, että se ei edes ammu silleen edes yli. Ja kun sitten vaikka hiiden hirvi, niin se saattaa tarkoittaa jotain ihan eri asiaa, mitä me kuvitellaan niin kuin suoraan, mitä se on. Ja ne voi olla niin kuin luonnon ilmiöitäkin esimerkiksi. Kaikki noi, niin siis miksi ei? Mutta se vaan, että se pitäisi niinku just löytää, että mikä se on. Joo. Se juttu siinä. Mutta yksi, mitä mä oon ajatellut, että kun puhutaan pohjoisesta, että niinku Pohjolanakka. Ja sit niinku, mä oon miettinyt, että se ei olisi just noin päin, miten me kelataan se, vaan että kaikki olisi niinku ylösalasin. Että kun lähdetään pohjalle, niin niinku pohjoiseen, niin se mennään pohjalle, eli alaspäin. Ja mä oon miettinyt sitä, että voisiko se ollakin sit enemmänkin, että ylitetään toi järvi tosta niinku, meri tosta enemmän Euroopan suuntaan, että sieltä löytyisi jostain se Pohjolanakka. Aivan. Ja mä oon tälleen päin halunnut sitä kuvitella, että voisiko se olla niin päin jopa. Kai sit sivuttaisi suunnassa, koska... Sun kannattaa katsella se Jukka ja Niemisen jakso, niin sä näet siitä sitten päästään vaikka yhdessä tutkimaan niitä paikkoja. Joo. Etelä-Pohjanmaalla siellä on sitten niin kuin tapahtumien keskipistettä aika paljon, että sieltä löytyy jonkinnäköisiä viitteitä mun muistilla, mä en rupea sitä tässä kertoa. Joo. Katsokaa kaikki itse. Mutta mennään siihen metsään vielä, että mitä sieltä Suomen varhaishistoriasta, niin mitä kaikkea metsässä on tehty ja puhutaan mikä hiisi, mikä se on. No, kristinuskon jälkeenhän se on vaan paha hahmo, mutta just niin kuin, että miettii niitä hiiden kiviä sun muita hiisilehtoja, niin nehän on niin kuin pyhiä paikkoja. Ja se on hiisi ollut hyvä asia eikä paha asia. Sitten niin tavallaan miettii just vanhaa metsää, niin kaikki elämä on tapahtunut siellä. Me ollaan oltu enemmän osa koko luontoa. Et ei niin kuin nykypäivänä, että ihminen ajattelee, että ollaan jotenkin erillinen
ja muita ylempänä oleva taho, kun siis me ollaan oltu silloin ja ollaan tänä päivänäkin omasta mielestä täysin samaa kaiken kanssa, ei pelkästään metsä, vaan ihan universaalisti ollaan yhtä ja samaa niin sanotusti, ollaan vaan niin sanottu pieni solu siinä välissä. Mutta niin, siis siellä on ollut ihan, no kaikki on ollut siellä ja mitä kaikkea me ollaan sieltä jo unohdettukin ja miettii, että miten paljon on kaadettu vanhaa metsää pois, että nyt on niin kuin paljon tuoreempaa metsää, että sit sitä sellaista ikimetsää, missä sitä väkeä ja taikaa varmasti on enemmän. Ja itse asiassa on tutkimuksiakin ollut sitä, että se kun metsä parantaa, antaa sulle henkisesti myös niin kuin rauhoittavaa ja stressittömämpää ilmapiiriä jo sulle itsellesi, niin on tutkimuksia, että ne ikimetsät, jos menet sellaiseen, niin siellä on vielä voimakkaampaa. Niin kaikki toi mun mielestä kertoo jo jostain, niin kuin, että mitä kaikkea me ollaan jo missattu tässä kohtaa. Se on joo, kun noita reissuhommia tuossa teki, niin Suomihan on ihan pelkkää metsää oikeastaan maailman mittapuulla. Et meillä on siinä mielessä asiat täällä hyvin, mutta valitettavasti yli 100 vuotta vanha metsä, niin se on aika pirun vähissä täällä ainakin Niin näillä leveysasteilla vielä. Et pohjoisessa taitaa olla enemmän ja idässä ehkä, en ole ihan varma, mutta näin olettaisin. Sitä saataisiin kyllä ehkä lisätä juurikin, että ostettaisiin. Sitä voi vissiin nykyään tehdä ihan yksityiset ihmisetkin, että laittaa rahaa johonkin. Mulla ei ole tällä hetkellä yhtään rahaa, ne ei ole mieltä painoa tämmöinen asia. Niin. Mutta ilmeisesti voi laittaa rahaa jonnekin ja sitten sillä rahalla ostetaan metsää ja se laitetaan suojelupaikaksi. Ja onhan meillä paljon täällä luonnonpuistoja, mitkä on sitten ikimetsää, mutta onhan ne vaikuttavia. On niissä mukavampi kulkeekin kuin semmoisessa, sanotaan alle 100-vuotisessa metsässä, missä vielä on sitten nykymaailmassa vielä metsäkoneet möyrinnyt ja kaatanut kannot väärinpäin, niin eihän siellä edes pysty kävelemään enää. Että se on semmoista metsäpeltoa, niin kuin kaveri sanoo. Joo, ei se oikein ole periaatteessa edes metsää, vaan se on metsäpeltoa. Kyllähän se niin kuin periaatteessa, kun sä meet vaikka just tuollaiseen metsäpeltoon, ja sen jälkeen, että meet tuollaiseen paljon vanhempaan metsään, niin sä jo aistit sen, miten erilainen se on ja miten se tunnelma on ihan erilainen siellä. Niin, että tavallaan ihmisten pitäisi niin kuin enemmän muistaa olla läsnä sen oman intuition kanssa, koska se niin kuin aika paljon kertoo sulle asioita, niin se niin kuin aika pitkälle vie sen sun fiiliksen energian siellä metässä, niin sit sä tiedät, että okei, tää on niin kuin enemmän ok tyyppisesti. Kyllä, jos meillä mä luulen, että meillä suurin osa katselijoista käy aika paljon metsässä, mutta jos siellä on semmoisia ihmisiä, ketkä ei käy metsässä, niin viekää lapsenne ainakin semmoiseen ikimetsään tänä kesänä. Ehdottomasti. Se on paljon parempi kuin lintsi. Joo, juuri. Halvempikin vielä. Kyllä, ja ne lapset, ne alkaa viihtyä siellä aika nopeasti ja keksii leikkejä ja näin poispäin. Että sekin on jännä nähdä, että meidän luonnonpuistot on aika hienoja paikkoja. On. Nykyään ne on vielä sitten tehty semmoiseksi aika lapsiystävällisiksi, että ei tarvitse olla mikään eräjorma, että siellä pärjää, että siellä on aika hyvät tiet ja polut. Niin on, ja sitten jos pelkää vähän silleen, että ei viitti heti mennä tonne metsän siimekseen eksymään, niin sitten ihan vahva suositus, jos ei ole koskaan käynyt kolilla, niin siellä saa niin kuin aika nopeasti ja helposti sen saman tyyppisen fiiliksen, ja siellä on kansallismaisemat, niin aika henkeä salpaavat fiilikset heti, kun katsot vähän kallion kielekkeeltä eteenpäin. Kyllä. Siinä niin kuin perheille sellainen helppo kohde. Joo, täällä on paljon jo hyviä luonnonpuistoja. Seitsemisen luonnonpuistossa käytiin viime vuonna minun lasteni kanssa. Mitäs muuta metsässä? Siellä on ollut meillä jonkinnäköinen uskontokin ennen kristinuskoa, mistä munkin nimi varmaan Tapio juontaa, että on ollut jonkinnäköinen kuningas näissä hommissa. Tai kaimopoika on ollut. Niin, kyllä. Millainen se, onko sulla sitten uskonnosta tietoa ja mihin se niin kuin liittyy? Mä en tiedä muuta kuin Tapio ja Ahti on meren herra. Joo, siis noitahan on aika paljon, mutta mä väitän, että ne niin kuin jollain tapaa myös liittyy luonnonvoimiin aina. Ja siihen just väkeen ja missä on jo minkä näköistä energiaa myös. Mutta se on niinku varmasti se osa, mikä on siellä tavallaan metässäkin aistittavissa sitten. Mut onhan niitä
niitähän on ihan mieletön määrä. Ja nyt kun pitäisi muistaa, niin ei muista yhtään mitään, mutta siis on just mielikkiä ja sitten ukko, ylijumala, YM. Mikäs mielikki on? Ootas nyt. Oliko Se on- nyt se on Tapion puoliso vai oliko Okei, tytär vai miten? Voi olla, että mä valehtelin ihan täysille just äsken, mutta silloin kun pitää muistaa, niin unohtaa kaiken. Mutta se on jo jännä tuossa, että ukko, ylijumala, ukko, se jumala, niin sehän on myös metsässä erikoista, että kun se luonto siis, kun sää muuttuu, niin se meininki siellä metsässä muuttuu aika nopeasti. On ja siis senhän voi aistia ihan niinku eläimistä jo, että miten se kaikki muuttuu niiden käytöksessä jo, että nehän niinku aistii se jo paljon nopeammin linnutkin esimerkiksi. Joo, se muuttuu jo etukäteen. Se on kyllä siellä kannattaa. Tuli oikein ikävä metsään, täytyy lähteä melkein juhannuksena käymään, jos No mä periaatteessa onneksi menen jo puoliksi mettään tuossa juhannukseksi numerokki-festareille, niin se on keskellä metikköä teoriassa. ei ole pitkä matka sitten sinne. Jep, siellä samoilemaan ja rummuttelemaan. Oikein. Mitäs seuraavaksi tulevaisuus? Otetaanko isossa kuvassa meidän ihmisen tulevaisuutta vähän aikaa? Joo, Mitäs sä siitä ajattelet, että me ollaan nyt tämmöisessä tekoälyaikakaudessa, missä lapset hädin tuskin osaa enää kirjoittaa, ne kirjoittaa yhtä huonosti kuin minä. Ja nyt ensimmäistä kertaa ihmiset tuntuu myös tyhmenevän tai älykkyys laskee ja ei toi tekoäly ainakaan varmaan siihen hommaan auta, että ollaan tuolla koulutuspuolella tehty paljon virheitä todennäköisesti ja niitä pitäisi äkkiä korjata ja ehkä palata vähän sinne luontoyhteyteen ja back to basics touhuun ainakin lasten osalta, että tämä teknologia ei välttämättä pelasta meitä ihan kaikelta, mutta miltä maailma sun silmissä näyttää, että mihin me mennään ja onko sulle joku missio tässä itsellä, kun sä tykkäät täällä muinaishistorian puolella olla, että minkä takia sä haluat sitä tietoa jakaa ihmisille? no, joo, siis mä lähden ehkä tosta eka liikkeelle, koska jos niinku joku missio, en mä ole siis kelannut koskaan, että mulla olisi silleen mitään missiota, mutta siis tavallaan, että jos mä pystyn itse omilla teollani varmistamaan sitä, että se tieto pysyisi pidempään jossain, niin se on mun mielestä, tai innostuttamaan ihmisiä siihen, että oma vanha historia kiinnostaa, että miten paljon sieltä löytyy asioita, niin jos pystyn innostuttamaan jonkun toisen ja siitä lähtee niin sanotusti pieniä puroja, niin se olisi niin kuin ihan best juttu koskaan. Että pystyisi muistuttamaan ihmisiä siitä, että on paljon muutakin kuin se tekoälypuhelin meininki. Mutta Se on varmaan itselläkin tässä, ei mullakaan minkäännäköistä missioa ole. Se on, mulla lähti se tuosta isän suuresta pyramidista ja sitten kun mä aloin miettiä, että me ei tunneta tuota omaa historiaa, että me ei oikeastaan tiedetä, ketä me ollaan ja miksi me ollaan, niin se on semmoinen kysymys ehkä, mikä mä etsin vastausta tässä itse. Ja luulen, että se on aika tärkeä kysymys. joo, ja siis vähän niin kuin just sitä, että mitä enemmän tunnet omaa maan kautta oman suvun historiaa, niin sitä enemmän sä oot varmasti myös mielenterveydellisesti sujut asioiden kanssa. Niin siinkin mielessä mä mietin, että hieman huolestuttavat ihmisiä ei kiinnosta, kun se tekoälyn luoma teknologia höttö, koska kaikki se on niinku, okei, tulevaisuutta, mutta sitten ei kannata unohtaa niitä vanhoja juuria niin sanotusti, koska sitten kuitenkin, kuten on todistettu jo, niin metsä antaa sulle enemmän niin kuin stressittömämpää ilmapiiriä, ylipäätään henkisesti voit paremmin. Ja sitten toisessa laidassa kaikki tämä tekoälymaailma, some, tämmöinen luo stressiä ja sä et jaksa keskittyä yhtään mihinkään koko ajan vähemmän, niin silleen, että eikö toi aika selkeä, että mihin suuntaan ei kannata mennä. Niin tavallaan, että se, kun ollaan kerran kävelty pois metsästä, niin ei olla pysyvästi please pois sieltä. Kyllä, ja toi sukupolvien väliset traumat, että me ollaan sun kanssa suurin piirtein samanikäisiä luulisin, niin
meidän lasten arjessa meidän sodat ei enää näy kauheasti, mutta meidän vanhempien arjessa ne näytteli vielä aika isoakin osaa tunne-elämän osalta ja näin. Että sekin, että ihan kun tämän tietää oman lähihistoriansa ja sanotaan 100 vuotta taaksepäin, niin sekin auttaa ymmärtämään, että mistä ollaan lähdetty ja mihin ollaan tultu ja minkä takia jotkut miehet ei halaa ja nyt aletaan halailemaan pikkuhiljaa. Että sieltä saa paljon vastauksia monenmoisiin kysymyksiin. Kyllä, ja mä väitän, että, silleen, että mitä enemmän on ne omat juuret hallussa, niin sitä enemmän sä oot just nimenomaan sujut itses kanssa. Et ei sun tarvitse mikään ylipaasaaja olla, mutta silleen, että sä löydät jonkunnäköisen sisäisen rauhan varmasti sitä kautta. Juuri näin. Se on tärkeä kysymys, että kuka minä olen. Ja välillä kun lähtee sinne metsään käveleen tai koiran kanssa lenkille tai yksinänsä lenkille, niin jättäkää ne napit pois korvista aina välillä ja puhelin pois taskusta ja kattelkaa mitä siellä maailmalla on ja nauttikaa siitä. Niin, vaikka ne omat ajatukset pelottaisi, niin sieltä saattaa tulla hyviä juttuja. Joo, ja sitten siinä on itsellä mä huomasin, että kun mulla oli se kännykkä taskussa ja mulle tulee joku ajatus, niin mä hoidan sitä heti saman tien sillä kännykällä. Niin se ei ole ainakaan mulle hyväksi. Et se on parempi, että unohtuu sitten vaikka puolet niistä ajatuksista, niin ehkä se kaikkein tärkeimmät sitten jää sinne mieleen kuitenkin ja sä kotona sitten muistat, että ai niin, tää piti hoitaa. Kyllä, just näin. Et siinä kerkee vähän pureskelee niitä, ettei ihan sinkoile joka suuntaan tämmöinen ADD, ADHD. Niin, jep. Mites tämä tulevaisuus sulla itsellä, että me ollaan aika lailla tällä hetkellä tämmöisessä materialistisessa maailmassa eletään ja hengellisyys on aika vähäistä, jos voisi sanoa varmaan ihmiskunnan kannalta, niin ollaan aika lailla, ei olla näin vähissä ehkä oltu, mä veikkaisin. Niin mitä hengellisyys ja tällainen merkkaa sulle ja onko sulla elämässä jotain hetkeä, että sä oot muuttunut vai ootko sä ollut aina lähellä luontoa ja tälleen? Joo, tää on kyllä hyvä. Kyllä mä varmasti on aina jollain tapaa ollut enemmän sellainen hengellisyyteen menevä. Et ole uskonnollisesta perheestä kuitenkaan. Ja kyllä mä muistan, että me ollaan kirkoissa käyty silleen niin kuin pienempänä, mutta se ei niin kuin koskaan ole tuntunut omalta jutulta. Että se, silloinhan mulla oli itse asiassa ihan lelut mukana siellä, kun kyllästytti kunnollisesti paasausta, mutta sitten tosiaan jossain kohtaa, kun miettii, että tälleen nämä mun ajatukset ehkä vetäisi tähän suuntaan ja tohon suuntaan, ja sitten kun tuli vastaan sana animismi, mikä on niin kuin shamanismi ja sitten taas tosi niin kuin periaatteessa samaa, niin sitten oli silleen, että ei hetkinen, että onko tälle mun ajatusmaailmalle ihan oikea sana. Niin sitten tavallaan se rupesi rakentua, oli se, että hei, tämä on se, mikä kuulostaa enemmän sellaiselta oikealta ja luonnolliselta. Ja sitten kun rupesikin lukemaan ja sitten katsoi, että shamanismi, animismi, 30 000 vuotta vanhaa juttua, niin sitten se rupesi vaan niin kuin enemmän tavallaan omaan mielipiteisiin ja noihin niin kuin, palaset loksahtelee paikoilleen. Mutta yksi, mikä on itse asiassa tosi hauska, mikä niinku tuntui, että se oli niinku sellainen tosi iso tekijä, niinku, että ennen sitä jo oli tohon suuntaan menevä, mutta sitten silleen niinku ihan kunnolla vipuvartta sinne, niin meidän musavideollekin, kun reenattiin vanha video jo, Werewolves of Ghost Town videolle, niin tällaisen Sushukkasen kanssa pätkiä ja näin, ja sitten mentiin niinku ihan, siis kouluttajat kaikki sillä, että kun samaiset elukat löytyy myös Wardrunan musavideoltakin, niin kaikki se setti ylipäätään, että me onnistuttiin saamaan ne täysin samat elukat siihen, niinku tuntuu ihan täysin vahingolta, mutta silti niinku yhteydet silleen, että jotain syvempää tuntuu, että siinäkin oli. Ja näin. Millä tavalla? Siis kun alun perin kun mä näin Wardrunan Voluspa musavideo, niin mä katsoin, että hemmetti miten upeita eläimiä, kun siinä niitä susia pyörii tälleen näin. Pyörii ihan jaloissa vapaan. Joo, siis siinä Einar soittaa ja sitten ne kulkee siitä ohi ja näin. Ja mä olin, että ei vitsi, että mä haluun noi sudet tai tommoset sudet meidän videolle. Ja sen aikaisen työkaverin kanssa, kun oli just tää biisi tulossa, tää Werewolves of Ghost Town, niin
kun kysyin yhdeltä työkaverilta, joka metsästää, että et sattuisi tietää, kautta tuntea ketään, kellä olisi niinku mitään niinku edes vähän suden näköistä elukkaa, että mitä pystyisi käyttämään videolla. Kunhan ei mitään ihan mikään Saksan paimenkoira ole, ettei se niinku, vaikka upea koira sekin on, mutta et se ei nyt ihan sudesta käy kyllä. Niin se sanoi, että joo, kyllä mä itse asiassa tunnen, mutta ne on niinku mainoskäyttöön yleensä koulutettuja ja näin, mutta hän kyselee, että palataan tähän asiaan ja sitten pari viikkoa myöhemmin se kaveri tuli sitten töissä, että hei, että mä näin sitä tuttua ja kyselin tuossa, että kyllä tämä voisi onnistua niin ja näin ja noin näillä spekseillä tyyppisesti. Ja sitten se oli se vitsi vielä, että mä asuin itsekin silloin vielä Heinolassa ja sanoin, että joo, nämä on täällä lähistöltä nämä elukat. Ja että mitä hemmettiä, että tämä niin onnistuu suht helposti vielä. Ja sitten se oli se hyvä, kun sä sanoit, että ne on tehnyt musavideon tällaiselle bändille, että tiedätkö sellaisen kuin Vardruna. Sitten mulla tippui leuka alas. Mä sanoin, siis anteeksi mitä? Että silleen, että just näin, mistä mä niin puolivitsillä sanoin, että mä haluan noin, niin sille, että ne on koko ajan ollut tosi lähellä ja sitten, että se vielä onnistuu. Ja näin, niin se oli ihan superhuikea juttu tolleen nopeasti selitettynä. Täällä on monta kertaa meidän podissa sanottu, että sattumaa ei ole. Joo, ja eikö se tuntu siltä, että kaikki vaan niin kuin meant to be. Mutta sitten kun me lähdettiin reenaille sen Hukkasen kanssa niitä juttuja, että kun sit kuitenkin kun ollaan jossain tekemässä, mitä videolle pitää tehdä, niin ne olisi hyvä jo reenata. Ja sitten ylipäätään, että sen eläimen kanssa pystyy, että kun oli tuollainen mahdollisuus, niin pystyy niin kuin katsoa, että mitkä ne kemiat on ja näin. Niin siellä oli ihan tosi hullu hetki se, että kun me oltiin tuolla ihan metsässä ja sitten se eläin vapaana siinä, koska uskas luottaa, että nyt ollaan tässä tällaisessa tilassa ja sitten on niin kuin kunnon lihaa siinä mukana, että jos näyttää siltä, että tekee mieli ottaa hatkat, niin sitten saa sen sillä. Mutta se, että sä oot siellä metikössä ja sitten, että mun piti olla, että niin menin polvilta ja siihen niin maahan ja sitten se eläin tulee sun nenän eteen ja sitten piti tuijottaa sitä suoraan silmiin. Niin sitten oli silleen, että se hetki oli jotenkin niin kuin tosi mind blow, että mitä täällä tapahtuu. Että se niin kuin tuntui, että mä katoin jo sitä eläintä silmiin, mutta tuntui, että mä katoin jonnekin vielä syvemmälle. Että se niin kuin avaa jotain vanhaa, jotain mitä on ollut olemassa, mutta ei ole vaan muistettu. Niin sitten se oli huikea, kun sitten myöhemmin päästiin, kun Vardruna oli tullut Suomeen keikalle, niin sitten tämä kouluttaja kysyi, että hei, että kun ne on tulossa keikalle, minkä liput mä itse asiassa missasin silloin, kun ne tuli myöntiin, niin ovat tulossa keikalle, että ne haluaa kuvaa musavideon ennen niin kuin sitä keikkaa, että lähtisit sä mukaan katsoa ja reenailemaan ja katsoa, kun isot pojat tekee musavideota sinne. Mä sanoin, ei tarvitse 2 kertaa kysyä, että totta kai mä lähden messiin. Niin siellä sitten kun kuvattiin sitä ja tapasi porukkaakin, niin huomasi, miten esimerkiksi Vardrunan tyypit tosi niin kuin isoja tähtiä jo tänäkin päivänä, niin miten jalat maassa ja maanläheisiä ne oli, niin se oli niin kuitenkin siis tosi siisti huomata, että tuntui, että niin kuin olisi tullut ihan omiensa joukkoon siinä. Että niin kuin tavallaan ekaa kertaa joidenkin ihmisten kanssa tosi kotona, ja se oli myös tosi outo fiilis. Niin sitten siellä oli huikea, kun se musavideo, mitä ruvettiin tekemään, on nimeltään Grow, niin että se kertoo, että mistä se kertoo, niin just nimenomaan miehen ja suden välisestä vanhasta sopimuksesta, että ollaan kuljettu vierekkäin aikanaan, mutta sitten ihminen petti lupauksen ja alkoi metsästämään ja sitten ne niinku riitaantui välissä ja sitten, että se kertoo siitä, että mies ja susi tapaa toisensa uudestaan ja sitten ne tyyliin lyö kättä päälle, että enää me ei olla vihollisia. Niin se on niinku ihan tosi siisti. Niin sitten tavallaan kun se oli se kohtaaminen sen suden kanssa, niin tuntui niin kuin silloin jo tosi silleen vähän samantyyppinen fiilis, mikä siinä oli. Niin se oli kyllä tavallaan tosi mind blow, että mitä täällä tapahtuu oikein, että mitä hemmettiin. Niin toi kokonaisuudessaan, vaikka se on ihan älytön story silleen, että miten voit löytää tommosen
jengiin tollaisia eläimiä sun muuta, mutta sitten kaikki se siinä ympärilläkin vielä, niin se ihan järkyttävän siisti kokemus kaikin puoli. Ja sitten se oli vitsi se, että siinä Voluspa musavideossa, että kun siinä se susi pyörii sen Einarin ympärille, että me mietittiin, että kun se oli Helsingissä keikka silloin, että vietäis toi susi tonne lavalle sit sen keikan aikana, että veisit sä sen sinne, mä ei hemmetti, en mä tiedä, siinä kohtaa rupesin vähän silleen, että totta kai, mutta sitten se, että toi on kyllä aika iso juttu. Mutta loppupeleissä siellä mustat vaatteet päälle kokonaan, ettei mua näkyisi niin kuin ollenkaan, koska sitä ei voi siellä vapaana päästä, kun ei tiedä, miten se käyttäytyy niin monen ihmisten läsnä, mutta oli hauska se ajatusleikkaus siitä silleen, että missasin Wardrunan liput ja surkuttelin sitä sillä, että en mä pääsekään tänne keikalle, niin silleen, että en olisi arvannut siinä hetkessä, jos joku olisi tullut sanomaan, että ei se mitään, sä oot siellä lavalla ja suden kanssa, niin olisi ollut onni jo hiljaa. Siellä oltiin, se oli kyllä siistiä. Oliko teillä Where is my Biblein kanssa yksi susi vai oliko niitä enemmän näissä? Joo, siis niitä oli useampi kanssa siinä, mutta siis se tehtiin silleen, että se olisi niinku yksi siellä. Mutta oli, ja siinä on videollakin pari eri, että tietävä harjaantunut silmä kyllä huomaa erottaa ne, mutta sitten peruskatsoja ei kyllä huomaa sitä eroa siinä sen isommin. Ja sitten se on oikein, kun niillä on myös se jenkkisusi, joka on huomattavasti isompi kuin normaalisti, niin sitten käytettiin se kanssa siellä samassa tilassa vähän niin kuin tsekkaamassa, että minkä lailla se ottaa, mutta ei otettu sitä siihen videolle, niin se oli oikein, kun katsoi, että sieltä tuli kunnon sheriffi paikalle, se oli niin kuin kunnon mörkö, kattelee tilukset silleen, että siinä niin kuin itselläkin, vaikka mä jo tiesin, että se on lutunen elukka sekin, niin silleen, että tuli vähän se, että hetkinen, että mieluummin ottaa vähän taka-askelia tässä kohtaa. Mut ei sille ollut mitään huolta, kun kouluttajat kaikki paikalla ja tietää, että ne on niinku tollaiseen elokuva-mainostyyppisiin juttuihin tarkoitettu. Niin ihan. Ne oli vissiin tottunut sitten meteliin, kun koirathan ei kauhean useat koirat ei tykkää mistään kovasta metelistä ja sä kuitenkin kävelet siellä semmoisen kanssa lavalla sitten heavy-keikalla. Joo, se mä itsekin jännitti, että miten se lähtee, mutta onneksi se Wardruna on sitten paljon rauhallisempaa musiikkia verrattuna, että se ei mikään, sanotaan, että jos siellä olisi ollut vaikka meidän keikka, niin ei olisi tullut kuuloakaan, että ne oltaisiin kannettu sinne lavalle, mutta Mä en tuu taluttaa teidän keikalle, Where is my Biblein keikalle kyllä sutta lavalle. Ei. Vaikka mä sanoin kyllä tässäkin, missä me asutaan, niin täällä on nähty yksinäinen susi ja mä kavereille sanonut vitsillä, että mä kesytään se, että haittaako se ketään. niin. Kaikki, että ei, et saa tehdä sitä, että se on laitonta. Mä sitä, no onhan se nyt ennenkin tehty, että kai sen voi nytkin tehdä. Niin. Et sä voi sutta ottaa. Kuka se sanelee? Tuosta tuli hyvä mieleen, että just silleen niin kuin lemmikki, tällaisia isoja villipetoja, niin jostain mä joskus luin, että jossain päin Suomea, mä en voi mitenkään sanoa, että tätä taas totta, koska mä en ole löytänyt mitään varmaa lähdettä sille, mutta oli niin kuin juttu, että kun on häälahjoja annettu, niin jossain päin Suomea on häälahjaksi kautta niin kuin huomenlahja se oli, niin iso karhu. Ja se on ollut sitten perheen tiluksien vartijana siellä ennen kuin, että se on kesy pennusta pitäen ollut siinä. Mutta sitten se olisi niinku loppupeleissä myyty johonkin tyyliin sirkuskäyttöön tai jotain, mutta siitä mä kelasin, että toi olisi kyllä ehkä maailman siisteintä, että sulla ei olisi mikään vahtikoira, vaan vahtikarhu siellä pihalla. Joo, kyllähän sieltä Venäjältä tulee paljon videoita, missä niin, painiskelee ihan isojenkin karhujen kanssa, että kyllä ne vaikuttaa ihan lungilta porukalta. Sekä venäläiset painijat että nämä karhut. Joo, mullakin on itsellä tuohon animismiin viitaten, niin 2 kertaa mä en ikinä kerennyt tapaan isän isää. Hän kuoli hiukan ennen kuin mä synnyin ja hänellä on hänen rakentama pieni saunamäkki tässä lähellä ja kun mä oon ollut siellä yksinäni vesijetillä muistaakseni toisen kerran ja mä olin toisella kertaa varmaan kalastamassa yksinäni. Niin molemmilla kerralla sinne on tullut hyvin erikoinen iso metsälintu. Toinen oli varmaan metsoe muistaakseni ja toinen oli sitten joku, mitä mä en tunnistanut, joku iso, olisiko sitten joku merikotka tai joku vastaava. Ja se metso varsinkin, niin se meni siihen sen pienen mökin kalliolle, kun mä olin siinä vesijetillä siinä sen edessä. Mä ajattelin, että tuossa ei ole mitään järkeä, että toi iso lintu menee tohon paikkaan. Ja mulle tuli sellainen fiilis, että se on varmaan mun isän isä.
Mutta siitä on niin kauan aikaa, että silloin mä en ollut yhtään niin kuin tämmöisessä henkihommassa edes mukana. Ja mä vaan, että okei, no, en tiedä, ja jatketaan elämää. Mutta onko sulla jotain muita tämmöisiä kokemuksia eläinten kanssa sitten, paitsi tämän suden kanssa, kun sitä kattelee läheltä? Siis onhan noit, joo. Mutta sitten just jos mä mietin, että sit niinku yleensä kun tollainenkin intuutio tulee, niin miksei se pitäisi paikkaansa. Ja sitten varsinkin kun on yleensä tommosia vähän, että miksi toi on tossa tyyppisesti. Että silloin kun, että totta kai ihminen jos tollaiseen uppoutuu, niin sitten se rupeaa näkemään merkkejä joka paikassa ensinnäkin niinku innoissa, että pieni leppäkerttu kädellä, niin sekin on jo joku merkki siinä kohtaa. Mutta sitten silleen, että kun vähän silleen järkeä mukana siinä, niin kyllä sen niinku huomaa, että se on niinku oikeasti yleensä aika erikoinen juttu. Sitten kun jotain tuommoista tapahtuu, että se on vähän silleen, että se selkeästi herättää sut, että hetkinen, että mikä tämä juttu on tyyppisesti. Joo, mäkin heräsin tuohon varmaan niin kuin sitten vasta vuosia jälkeenpäin, koska ei mulla ollut minkäännäköistä tämmöistä, en mä oon ollut kauhean hengellinen ihminen. Nykyään on enemmän, mutta ennen mä olin hyvinkin materialistinen ja loogisesti ajatteleva, että en pitänyt mahdollisena, että täällä on mitään näkymätöntä maailmaa tyyliin siihen aikaan, mitä nykyään pidän melko lailla itsestään selvänä, kun on tietoa karttunut. Mutta joo, se on mielenkiintoisia kohtaamisia. On. Onko sulla vastaavia lapsuudesta tai jostain, mikä sua veti sinne shamanismiin ja animismiin? En mä tiedä. Ei tule varmaan niinku suoraan mitään sellaista selkeää, mutta sitten tietenkin kun mä lähden tästä pois, niin sitten on se, ai niin, tyyppinen varmasti. Sulla on ollut jonkinnäköinen hyvä yhteys kuitenkin aina eläinten kanssa, että oot tykännyt ja näin. Joo, siis se on niinku tuntunut, että aina joku tommonen vetää puoleensa. Ja sitten silleen, että hauska itse asiassa, no nyt ehkä yksi tuli mieleen, että aikanaan, no hyvin usein tapahtunut sitä, että jos jossain kun vaikka kissa tulee, niin se lähtee, vapaa kissa, nykyään aika vähän näkee sellaisia, mutta että ne tulee hyvin usein niin kuin hengailemaan ja on silleen, että nyt me ollaan kavereita, että that's it, että me ei enää kavereina erota mihinkään suuntaan tyyppisesti. Mutta joskus mä olin menossa töihin Heinolassa, niin se oli niin kuin koira päässyt vapaaksi. Ja mä säikähin, kun se tuli, mä oikasin töihin mennessä, kun mä olin kävellen, niin junaratakiskojen yli vanha rata, että ei ole mikään tällainen VR-meininki, että en semmoisesta mennyt, mutta siis sieltä pusikosta loikkasi se koira silleen niin kuin naaman eteen, ja se oli niin kuin, mä en tiedä mistä kaukaa se oli karannut, niin mä säikähin, että mitäs täällä tapahtuu. Ja sitten se oli ihan se, että moro, niin kuin tyyppisesti, ja lähti kävelemään mun mukana, ja sitten se oli, että ei mitään, tässä me ollaan, hengaillaan. Ja siinä tuli vähän sellainen olo, että miksi tämä kaveri seuraa mua. Ja mä joudun jo niin hätyyttää sen pois, koska mä olisin niin kävelemässä työpaikan porteista sisään, ja se ei vaan niin kuin luovuttanut. Ja se oli niin kuin se, että no niin, nyt me ollaan kavereita tästä lähtien. Se on ehkä ollut sellainen niin kuin jännä kohtaaminen siinä suhteen. Mitä sille tapahtui? Sitten mä niin kuin, en voinut jättää töihin menemättä, niin sitten mä olin se, että nyt sun täytyy oikeasti mennä toiseen suuntaan. Niin sitten se vähän silleen, että hylkäsit mut tyyppisesti sinne porttien ulkopuolelle. Ja siis soitin totta kai sitten niin kuin tonne poliisilaitokselle, että hei, täällä on itse asiassa vapaana koira, että jos joku huolii sen itselleen. Et käynyt katsomassa löytötavaraa. Tai mikä tämä on, eläinten löytömestasta sen jälkeen, että olisiko sieltä ollut sulle koira tarjolla. Totta. Hei, mä olin sen verran hölmö. Olisi pitänyt mennä. Joskus oli myös silleen, että kun rivitalossa asuttiin, niin me oltiin jonnekin lähössä. Silloin tuli sellainen, mikähän olisi ollut joku, se niin kuin musta saksanpainen koiratyyppinen. Et meidän äiti avasi rivarin oven näin, ja koira sujahti suoraan ovesta sisään. Mä olin, että mikäs tää on? Mistä tää nyt tuli? Se oli kans silleen, että hengailla, niin se siinä mä toivoin, että jäispä tää meille tyyppisesti, kun siinä oli rivarissa monta asuntoa, mihin se olisi voinut juosta, mutta se juosi suoraan sinne meidän asuntoon, ja tuli se, että jee, terve siihen, niin mutta se oli niinku, että miettii, että asuttiin Heinolassa, niin se oli joku espoolaisen koira, että se on oikeasti aikamoisen matkan tehnyt sitten. Se, että sille löytyi sitten se omistaja kuitenkin. Okei. Niin se oli aika random hetki silleen, että avaat oven, niin koira pamahtaa sisään. Ja
Aika Sitten sille noin pitkän matkan takaa kuitenkin. Aika jännä, että se kuitenkin tulee varmaankin tyyliin sun luokse sitten hakea apua, tai ainakin jos Niin, kotiin halusi, tai en tiedä halusko jäädä peräti sun luokse. niin. Mulla on erikoista, mulle tulee semmoiset alle 5-vuotiaat lapset, ne tulee mukaan niin kuin tosi hyvin juttu. Niitä tulee usein sillä Niin, jutulle sitä. Varo. niin. Nyt mä väitän, että niinku pienissä lapsissa ja sit niinku eläimissäkin, että ei ole se sellainen niinku lapsiikin, niin niillä on vielä sellainen skeptisyys asioihin kasvanut ja sellainen, että uskotaan helpommin niin kuin siihen omaan energiaan niin sanotusti. Niin sitten eläimet varsinkin, kun ne aistii sun energian, niin mä väitän, että pienissä lapsissa on sama, että ne niin kuin aistii, että tällä on hyvä energia tällä ihmisellä. Niin siksi ne varmaan niin kuin tulee. Tai ainakin voimakas. Niin justiin se, että voimakas tai sitten että se on kiinnostava Niin. tyyppisesti. Kyllä, mielenkiintoisia. Onko sulla jotain sellaista kokemusta elämässä, mikä muutti sun maailmankuvaa radikaalisti? Jos ei tää suden kanssa Niin mä touhuilu. se niin kuin vahvasti siinä, mutta ei suoranaisesti. Että se on niin kuin tavallaan pikkuhiljaa tullut sieltä. Että sitten kuitenkin, kun on vaikka miettii, niin toi kristinusko rakennettu niin vahvaksi kaikkialle täällä, niin sitten ihmiset menee niin tavallaan liukuhihnalla siihen suuntaan. Ja sitten se on niin kuin tavallaan, että onko tämä nyt se, että mihin pitää uskoa tyyppisesti. No nykyään paljon enemmän ihmiset on silleen, että ei olen ateisti, mutta sitten itse ollut vähän se, että niin, mutta tuolla on paljon muutakin kuin pelkkä nämä 2 vaihtoehtoa. Että tutki itseäsi enemmän. Itse asiassa siihen liittyy myös yhtiön nimi Where's My Bible myös, että silleen, että okei, se on vähän tulee humoristisesti rakennettu, mutta se syvempi tarkoitus siinä on silleen, että mihin sä uskot, että älä nyt ihan suoriltaan syö ihan kaikkea, että fiilistele, että mikä tuntuisi sun mielestä ja sun intuition kannalta niin kuin oikeimmalta. Niin silleen se, että se on niin kuin tavallaan pikkuhiljaa muodostunut itsellä, että ei ole mitään sellaista massiivista NS-salaman iskua. No ehkä yksi, mikä on taas tavallaan pitänyt silleen niin kuin hyvin hämmentävällä tavalla noista, niin siis mihin hyvinkään moni ei usko, että esim. Ennen unet, niin mun äiti on nähnyt paljon ennen unia ja sit itselläkin tullut paljon semmosia. Ja sit kun on tutkinut, kun itse tykkää ihmismieltä tutkia tosi paljon, koska se on niinku järkyttävän iso systeemi, millä sä pystyt tuhoamaan ja luomaan asioita ja näin, niin kun sitten taas tutkimuksien mukaan, varsinkin jos sulla tulee se déjà vu-fiilis, niin sehän on niin kuin, että toinen aivolohkopuolisko kulkisi hitaammin ja näin. Ja ihan pystyn täysin allekirjoittamaan tuonne, että miksei se olisi noin. Mutta sitten kun itsellä on ollut muutamia kokemuksia silleen, että mä oon nähnyt sen unen ja mä muistan sen unen sillä hetkellä, kun se rupeaa tapahtumaan, niin sitä mä en enää allekirjoita, että se menisi just sillä tavalla. Niin kuin, että miten sun aivolohko voisi sit niin paljon hitaammin toimia. Muutaman päivän myöhässä. Niin, just se. Niin, sit niistä on ollut pari sellaista aika oikeasti outoa kokemusta. Et silloin jäänyt miettimään, että onko mun pääkoppa ihan kunnossa. Mutta kun toinen tapahtui silleen Raksakoulussa ja nopeasti selitettynä, että yksi luokkakavereista oli huoneessa toisessa huoneessa ja siinä oli ovi ja sieltä portaat ylös. Ja toinen frendi mun vieressä ja sit mä näin, kun se rupeaa rymyymään siellä ja mä tajusin, että nyt tulee tää, mä oon nähnyt tän oikeasti unessa. Ja mä sanoin siinä vieressä kaverille, että mä oon nähnyt tän unessa tän hetken. Jos mä näen, mitä se huutaa siinä ja toimittaa. Sitten kaveri sanoi, että no niin, tyyppisesti. Sitten mä sanoin, että tää kaveri huutaa tuolla, että opettaja, auta, Jussi käy päälle, tyyppisesti. Että Jussi hakkaa, kun sen esitti, niin kun tiedätkö, se pystyy siinä portailla pyöriä tälleen, että se niin kuin näyttää siltä, että sitä retuutetaan. Niin sanoin tälleen näin, täsmälleen ne sanat. Ja sitten kohta se huutaa sieltä ne täysin samat sanat, sitten kaveri kääntyy se, että mitä täällä just tapahtuu. Mä sanoin, että sanoppa se tyyppisesti, että en todellakaan tiedä. Niin se on niin kuin tavallaan ollut itselle sellainen maailman hämmentävin hetki,
mutta samaan aikaan sellainen, että onko mä tulossa hulluksi, mutta kun siinä oli kaveri, kelle mä sanoin vieressä sen, niin sitten se niinku, en tiedä. Ehkä mun aivot on toiminut sitten silleen hyvin veikkausmoodissa. Että Nämä on juuri näitä, että ensimmäisenä säkin ajattelet, että mä oon tulossa hulluksi, kun sen kokee yksinään, mutta sitten kun on kaveri vieressä, niin kyllä niitä ennen unia näkee monet, mutta se on jännä. Se on jännä, että mikä sitten kun välillä näkee ihan täysin sekopääuniakin, että mitä ne sitten on, että ne on niin kuin täysin irrallaan todellisuudesta. Yep. Sitten jotkut taas pitää paikkaansa. Mun isäkin näki tyyliin viikkoa kahta aikaisemmin, että Estonia uppoo, mutta sekä ei kertonut sitä kellekään, kun se ajatteli, että ei ne ikinä uppoo. Niin, kyllä. Se on ihan spesifisti nähnyt se. Joo, noitahan on ollut paljon kaikkia ton tyyppisiä. Joo, ilmeisesti kun mä sitten tutkin aihetta vähän tämän kuultua, niin ilmeisesti Titanicin uppoamisen olen nähnyt kanssa todella. Mutta se nyt on tietysti, Titanic oli aika siihen maailman aikaan muutenkin valtava, mutta jostainhan ne unet tulee, että ei se, tuskin ne ihmiset kaikki, ketkä sen Titanicin uppoamisen näki, jos niitä oli satoja tai tuhansia, niin tuskin ne nyt kaikki ajatteli silleen itsekseen. Että... Jep, ja kyllähän niin kuin ihminen saa muutenkin etiäisiä. Niin sitten tavallaan, että onko se vaan niin kuin vahvempi etiäinen jostain, kun sä näet sen unessa. Että sitten se tulee, niin kuin, että kun sä oot tavallaan rajamailla, niin sitten sä saat sen etiäisen vaan voimakkaammin ja visuaalisesti. Niin voisiko se olla joku semmoinenkin? Jotain tällaista mä ajattelen jo, että siinä käy. Mitä sä ajattelet eri kulttuureista, että millain eri kulttuurien myytit meillä on? Mä oon henkilökohtaisesti sitä mieltä, että esimerkiksi tulvakertomus, mikä Raamatussakin on, niin mä luulen, että se liittyy sinne 12 000 vuoden taakse Younger Dryasiin. Ja nyt kun mä kuuntelin tämän Jukka Niemisen jutun tästä Kalevalasta, niin mä luulen, että sekin pitää paikkaansa. Mitä sä ajattelet kaikista maailman myyteistä? Siitä jo vähän puhuttiinkin, että mahdollisesti paljon enemmän on totta kuin me kuvitellaan, mutta voisiko jopa tyyliin kaikki olla totta? Tai totta kai siellä on tietysti niin ihminen on tarujakin kirjoittanut, mutta tämmöiset myytit, mitkä on mennyt vuosisatoja tai vuosituhansia eteenpäin, niin jotenkin tuntuu hassulta, että niissä ei olisi jotain totuuden perää. Ainakin lähtökohdassa, kun on lähtenyt liikkeelle. Jep, siis ihan mahdotonhan niin kuin oikeasti sanoa, että mitä se on, mutta siis miksi ei, koska sitten just esimerkiksi Kalevalasta on toi, ja sitten esimerkiksi viikinkimytologiasta, niin sitten niin kuin Odinista ja noistakin on ollut paljon spekulaatioita siitä, että onko ne vain ennen aikojen kuninkaita, heimon päälliköitä, jotka on niin kuin nostettu Jumala-arvoon, kun ne on ollut tarpeeksi isoja, niin sitten tavallaan kun aika kultaa muistot ja sitten rupeaa asiat suurenemaan, niin sitten se saa sen myyttisen arvon ja sitten se räjähtää käsiin. Niin miksi ei? Tai sitten, että ei me voida tietää, että vaikka taikaa ja magiaa olisi ollut enemmän silloin läsnä, kun esimerkiksi että menet sinne ikimetsään ja sä tunnet siellä jo sen niin sanotun muinaisen voiman, mikä pyörii ympärillä, niin ei me voida tietää, jos niitä vaikka olisi ollut niin kuin ihan silmin nähden asioita, mitä me ei pystytä edes käsittelemään tänä päivänä. Niin, tai jos on ollut joku alkutarina, mitä on sitten muokattu kaikissa eri maailman kolkissa vähän omaan muotoon. Niin, jep, onhan niitä paljon yhtäläisyyksiä. Niin, vähän niin kuin tämä tulvatarina, että se ilmeisesti löytyy Raamatusta ja se löytyy monesta muusta teoksesta pitkin poikin maailmaa niin Etelä-Amerikasta kuin muualtakin, että se on viittaisi hyvin vahvasti siihen, ja sieltä Younger Dryasista tiedetään, että siellä on ollut 2 eri vesipulssia. 1 ja 2, missä sitten merenpinta on noussut valtavasti, ja siinä on oltu sitten ihmiskunta melkoisesti helisemässä, että se on varmaan ollut melkoinen joukkotuho. Mä jotenkin liitän sen siihen aikaan, ja mitä täällä on tapahtunut ennen sitä, niin sitä me ei ehkä oikein vielä haltsata, mutta ehkä me jonain päivänä haltsataan. Toivotaan, että joskus saadaan sieltä kunnon ote sieltäkin. Kyllä mä luulen, mutta mä luulen, että nämä asiat liittyy aika pitkälti siihen tietoisuuteen, minkä kanssa tässä pelataan. Ja me ollaan nyt vähän jotenkin eksytty sieltä pois, että meillä ei ole ne ottimet auki tarpeeksi. Ne on ehkä nyt jossain määrin aukeamassa. Tiede on liikaa korvannut sitä sellaista että heittäytymistä ja sitten tavallaan, että mitä jos se, mitä mä en näe, onkin totta tyyppisesti. Että vähän sellaista avoimuutta kaikille tarvisi lisää monessakin mielessä.
Kyllä, ja tieteeseen sitä asioiden avoimeksi jättämistä. Mutta sanottaisiin, että ei me tiedetä tästä varmuudella, että mitä tässä tapahtuu. Jep. Totta kai asiat täytyy jollain tapaa todistaa, mutta musta tuntuu, että just jotkut lähellä kuolemaa rajatilakokemukset ja tällaiset, niin sekin, niitä tarinoita on niin paljon, niitä on eri ihmiset jo tutkinut tuhansia. Niin ne on niin samankaltaisia tarinoita, mitä siellä ihmiset muistaa ja tapahtuu, ja siellä on joku toinen maailma. Se näyttää niin selvältä, niin sekin on, että minkä takia se sitten pitää tieteessä kiistää, koska kaikki on loppujen lopuksi ihmisen havainnointia. Ja mun mielestä niin paitsi matematiikka. Niin, eikö siis silleen, niin kuin, että oma ajatus on se, että tuntuisi jotenkin niin täysin järjettömältä se, että kun sun ruumis tekee kuoleman, että sä vaan lakkaat kokonaan olemasta, että sä et niinku mihinkään mitään, että sit se on vaan niinku ns. Loputon tyhjyys sen jälkeen. Niin. Se tuntuu jotenkin, no voisi olla niinkin, mutta että tuntuisi jotenkin vastenmieliseltä, en tiedä. Se on mun mielestä hyvin epätodennäköinen jo periaatteessa tämän sun kokemuksenkin pohjalta, että sä oot nähnyt ennen unen, mikä tapahtuu, niin. Sekin jo vähän kertoo, että täällä on jotain muuta, mitä me ei ymmärretä. Niin, se jotain unohdettua. Kyllä. Viimeinen kysymys, Jussi Karnekaiku. Mikä on ihmisen tärkein tehtävä? Se on aika helppo kysymys. Tärkein tehtävä on varmastikin tulla parhaaksi mahdolliseksi versioksi itsestäsi niin, että ei mitenkään egoistisesti, vaan silleen, että susta tulee mahdollisimman niin sanottu hyvä ihminen, mutta ei mikään sinisilmäinen, vaan että sä pystyt kehittymään siinä muodossa, että sä pystyt myös varmistamaan sen, että muilla sun ympärilläskin on hyvä olla. Se on ehkä se mun mielestä se tärkeä, mihin voidaan itse vaikuttaa, niin vaikutetaan siihen, että kaikilla meillä on hyvä olla. Hieno vastaus. Tällä vanhempana mä vastaan aina, että mun tärkein tehtävä on olla hyvä isä. Niin. Joku, en muista ketä sanoi, että miehen taivaspaikkakin katsotaan sen mukaan, miten sen lapset elää elämäänsä. Aika hyvä, joo. Se on kaunis ajatus. On, kyllä. Loppuun vielä, mistä löydetään. YouTubesta ja Spotifysta löytyy podcasti Muinaismieli. Kyllä. Ja bändi soittaa Where is my Bible. Uutta levyä on tulossa, laittakaa Spotifysta seurantaa. Minä ainakin laitan. Yes, se on loistava päätös. Ja katsojat, muistakaa myös tilata meidän kanava. Ja kiitos teille kaikille katsojille. Aivan huikea tilasto katsottiin tänään Mikon kanssa aamulla, että me oltiin Suomen tilaajamääriin suhteutettuna kaikkein katselluin kanava. Podcast Sarau. Kiitos siitä teille kaikille, ketkä olette olleet alusta asti mukana. Ja kiitos Jussi, että pääsit käymään. Aivan loistavaa. Kiitos, että halusitte. Kiitos. Nähdään. Hei, 76% teistä katselijoista ei ole vielä tilannut kanavaa. Se on täysin ilmasta, joten tee se äkkiä tosta. Se auttaisi tosi paljon meitä. Ja sitten vielä parempaa, jos hankitte jäsenyyden. Alle 5 saatte meidän jaksot näkyviin heti, kun ne valmistuu editistä. Ja jotain ekstra materiaalia myös päälle. Ja lisäksi pääsette meidän huikeaseen WhatsApp-ryhmään kertoa mielipiteitä, että mitä meidän pitäisi tehdä jatkossa ja keskustelemaan kaikesta mielenkiintoisesta. Nähdään.